Täsmällisesti, kuten aina, aloitamme Jyväskylän yliopiston tiedeillan. Eli tervetuloa tänne Jyväskylän yliopiston kirjaston lähteelle. Täällä tänään puhutaan työelämän murroksesta ja miten saataisiin niitä kestäviä työuria ja hyvinvoivia työntekijöitä. Ja meillä on täällä erinomaiset asiantuntijat jälleen paikalla. Täällä on professori Anu Sivunen, yliopiston lehtori Mari Herttalampi ja apulaisprofessori Monika von Ponsdorf. Ja itse olen tiedetoimittaja Mari Heikkilä. Ja tavalliseen tapaan tämän tiedeillan kulku on sellainen, että käydään ensin vähän läpi esittelyjä, eli jokainen kutsu vuorotelle jokaisen asiantuntijan tänne vähän kertomaan omasta tutkimuksestaan ja omista tuloksistaan liittyen työelämään ja työelämän murrokseen. Ja sen jälkeen on paneelikeskustelun vaihe ja siinä vaiheessa kaikki te yleisö ja siellä yleisö myöskin siellä striimin päässä. Eli meillähän tämä striimataan suorana sekä Yle Areenaan, Sanomalehti Keskisuomalaiseen että Jyväskylän yliopiston verkkosivuille. Eli tervetuloa kaikki striimin päässäkin olevat. Kysymyksiä voi koko tämän ajan lähettää sekä WhatsAppin kautta, se numero on siellä näkyvilläkin striimissä, eli 050 466 3133. Sen lisäksi kysymyksiä voi koko ajan laittaa myös sinne chattiin ja voi kommentoida ja niin edelleen. Ja minä saan sitten ne siinä paneelikeskusteluvaiheessa tänne omaan kännykkääni, niin täältä sitten teidän kysymyksiä otan. Ja samoin yleisö paikan päällä voi sitten pyytää puheenvuoroa tai pyydän, että mikrofoni toimitetaan, jos haluaa esittää kysymyksen. Mutta pitemmittä puheitta mennään ihan päivän teemaan, eli työelämän murrokseen. Ja ensimmäisenä pyydän tähän viereeni Anu Sivusen, joka on viestinnän professorina täällä Jyväskylän yliopistolla. Ja sä oot tutkinut näitä tietotyön tapoja, eli etä- ja hybridityötä ja minkälaisia muutoksia ikään kuin tämä digitaalistuminen on aiheuttanut työn kuvassa ja miten työyhteisöt on muuttuneet ja tällaista, niin miten voidaan sanoa siitä muutoksesta, eli minkälaisia viestintätapoja ja yhteydenpitokeinoja ja toisaalta kontrollikeinojakin on tullut työelämään? Joo, etätyö ja kaikenlainen monesta paikasta tehtävä työhän on ollut jo olemassa ennen koronapandemiaakin, mutta silloin koronan alussa etätyöstä tuli isompikin puheenaihe ja se yhdessä yössä lähestulkoon läpäisi monet tietotyötä tekevät organisaatiot. Ja mitä tämä kuva tässä haluaa sanoa on sitä, että nykyään työntä tehdään hyvin monenlaisissa erilaisissa tiloissa, niin digitaalisesti kuin fyysisestikin. Eli se, että ollaan menty tällaiseen hybridityömoodiin monessa työyhteisössä tarkoittaa, että harvoin enää kohdataan siellä toimistolla työkavereita, vaan keskustelut ja vuorovaikutus tapahtuu monesti digitaalisilla alustoilla erilaisten viestialustojen välityksellä. Samalla kun matkustetaan töihin tai tehdään etätöitä kotona tai sitten vaikka työstetään yhdessä jotain tietokoneen välityksellä siellä toimistolla. Ja se, että vuorovaikutus on tällaista pysyvää ja ehkä jollain lailla myös näkyvämpää näillä alustoilla, niin mahdollistaa toisaalta työntekijöille uudenlaisia näkyvyyden mahdollisuuksia, voivat tuoda omaa osaamistaan esiin, voivat lukea muiden viestejä ja osaamista yli organisaatiorajojen, yli yksikkörajojen, mutta toisaalta se tuo myös toki keinoja valvoa ja ehkä kontrolloida sitä työn tekemistä erilaisten datajälkien kautta, mitä meistä jatkuvasti jää tuonne online-alustoille, missä työtä nykyään paljon teemme. Mitä se vaikuttaa, jos ajatellaan, että siis korona-aikahan oli ikävää aikaa, mutta jos ajatellaan nyt tätä digitalisoitumista ja etätyömahdollisuuksia, niin niitähän se paransi ihan huikealla tavalla, että sen jälkeen ei ole paluuta siihen aikaisempaan, koska se on niin kätevää, kun ei tarvitse ihmisten esimerkiksi matkustaa yhtä paljon, voi olla, että olisi pitkiäkin työmatkoja, niin osa voidaan hoitaa nykyään etänä, kun kaikilla on ne systeemit koronan vuoksi. Mutta sitten toisaalta, mitä se vaikuttaa ihmisten väliseen vuorovaikutukseen, ikään kuin sen työyhteisön muodostumiseen? Onko siitä tietoa, että minkälaisia vaikutuksia sillä on? No ihan tutkimustakin mukaan
työntekijöillä on vähän erilainen asema siinä, että miten tällaiset digivälineet ja digitalisoituminen vaikuttaa heidän kokemuksiinsa. Me ollaan tutkittu esimerkiksi organisaatioon vasta tulleita silloin koronapandemian aikana, eli tulokkaita, jotka aloitti uudessa työpaikassa koronan aikana täysin etätyössä, ja heidän kokemuksensa mukaan juuri tämä oman asiantuntemuksen ja roolin näkyvyys oli erilaista kuin silloin, kun oltiin vielä kasvokkain toimistolla. Toisaalta se mahdollisti ehkä sen hyödyntämistä, jos osasi hyödyntää näitä alustoja ja välineitä, tarkkailla sieltä, minkälaista kulttuuria vaikka työpaikalla jaetaan, missä kanavassa on sopivaa vitsailla tai jakaa epävirallista tietoa ja minkälaisia kokouskäytänteitä vaikka on, mutta toisaalta oli myös hyvin helppo jäädä unohduksiin uutena työntekijänä tällaisissa virtuaalitiloissa. Eli aika erilaisia seurauksia erityyppisille työntekijöille. Niin onko siinä semmoinenkin, että tavallaan jos ajatellaan nyt, että siinä on isoja yksilöllisiä eroja, että jotkut ehkä osaa hyödyntää paremmin näitä digitaalisia kanavia, ja voisi sanoa, että tässä on ehkä sukupolvieroja myös, että nuoret vois kuvitella, että on tottunut hyödyntämään kaikkia chattia ja mitä työpaikoilla saattaa olla, mutta sitten vanhemmille työntekijöille ehkä sitten se ei ole ihan niin tuttua, ja sitten voi olla, että osa jää enemmän sivuun ja osa ikään kuin, että siinä on yksilöllisiä eroja. Onko tämä tullut ilmi? No kyllähän se on ihan populaarissakin keskustelussa paljon esillä, että usein nuoremmat työntekijät on vähän tämmöisiä diginatiiveja ja osaavat käyttää ehkä erilaisia sosiaalisia alustoja työyhteisön ja työnteon tukena, mutta toisaalta sanoisin myös, että se ei ole ihan näin yksiselitteistä, että voi olla myös niin, että nuoremmilla työntekijöillä on ehkä käsitykset näistä alustoista esimerkiksi vahvemmin siihen suuntaan, että sosiaaliset chattikanavat ovat vaikka vapaa-aikaa varten ja niitä ei haluta sekoittaa työyhteisöön, kun taas vanhemmat työntekijät, jotka eivät ole tottuneet käyttämään niitä niin paljon vapaa-ajalla, voivat ottaa ne mieluumminkin ja niin kuin nopeamminkin käyttöön. Että en sanoisi, että se ihan suoraan on ikään verrannollista, mutta että toki semmoinen digivälineiden tuttuus varmasti korreloi osittain iän kanssa. Niin ja varmaan tämä yksilöllisiä eroja on ikään kuin siinäkin, että miten toiset saattaa loistaa työpaikalla silloin, kun ollaan face to face, eli kasvokkain, niin saattaa olla kokouksissa hyvin esillä ja tuoda mielipiteitään ja olla ikään kuin hyvinkin loistava työntekijä, mutta sitten voi olla, että etänä sitten se onkin erilainen tilanne tai chatissa tai jossain tämmöisessä. Se on ihan totta, ja monesti ajateltiin, että nämä tämmöiset vaikka tekstipohjaiset viestintävälineet mahdollistaakin eri tavalla sellaisten taitojen esille tuomisen, jotka on ehkä toisilla parempia, eli täytyykin olla hyvä kirjoittamalla ilmaisemaan itseään tai lukemaan paljon tekstiä ja tiivistämään siitä jotain olennaista. Eli siinä mielessä voi ajatella, että mitä erilaisempia kanavia on, toisaalta niitä videoneuvotteluita, toisaalta tekstipohjaisia välineitä, niin sitä paremmin eri työntekijät huomioidaan. No myös sitten työn suunnittelu on muuttunut, eli nykyään sitä työtä pitää ikään kuin ottaa huomioon, että on näitä eri kanavia, on etätyötä mahdollista tehdä, niin siinä pitää miettiä, että milloin se etätyö on järkevää, milloin kannattaa kokoontua ihan kasvokkain ja tämmöistä, niin onko tässä tapahtunut myös sosiaalisesti tämmöistä muutosta, että mikä on hyväksyttävää tavoitettavuuden suhteen esimerkiksi, kun ajatellaan, että nämä digikanavathan on koko ajan, että sä et ole työpaikalla koko ajan, mutta periaatteessa nämä kanavat on olemassa koko ajan. Joo, tämmöinen tavoitettavuus jopa 24/7, eli koko vuorokauden läpi työasioissa on ehkä semmoinen nykyajan ilmiö, josta paljon puhutaan ja pohditaan, että kuinka usein, kuinka aktiivisesti sinne työpaikalle tulisi olla tavoitettavissa. Ja tästäkin on kiinnostavaa tutkimusta siitä, että toisille se sopii paremmin, että ollaan tavoitettavissa useammin, pystytään katsomaan ja lukemaan sähköposteja vaikkapa työajan ulkopuolellakin. Toisille taas se tuntuu kuormittavalta ja osa ihmisistä on enemmän tällaisia niin kuin rajojen ylläpitäjiä ja haluavat pitää vahvat rajat työajan ja muun ajan välillä. Eli siihen liittyen ajattelenkin, että työpaikoilla pitäisi miettiä erityyppisiä ratkaisuja, jos ajatellaan ensin ihan yksilön kannalta esimerkiksi viestintävälineen käyttöön ja tavoitettavuuteen liittyen. Eli koska ihmisillä on erilaisia tarpeita, mahdollisuuksia olla yhteydessä joustavasti työhönsä
ja hyödyntää sitä, niin tämä tulisi ottaa huomioon ja niistä pelisäännöistä pitäisi ennen kaikkea neuvotella yhdessä, vaikka tiimin sisälläkin, eli kuinka usein ollaan tavoitettavissa, mikä on ok aika vielä lähettää sähköpostia tai lähettää palaverikutsua, onko ok, että palavereita pidetään aamulla tai myöhemmin iltapäivällä 5 aikaan vielä toimistoajan jälkeenkin. Niin se varmaan se yksi haaste on, että kun ikään kuin yksilöllisesti ne tarpeet ja halut on erilaisia, että joku ehkä haluaakin seurata koko ajan ja olla kuulolla, mutta sitten toinen taas ei. Että tavallaan sit pitää miettiä myös vähän yksilöllisesti, että miten me huolehditaan siitä, että ne, jotka ei halua, että ne saa sen vapaa-ajan, vai miten? Kyllä, ehdottomasti, ja ihan semmoisia merkitysneuvotteluita tulisi käydä työyhteisöissä. Ja johtajathan ovat monesti sellaisia, joiden esimerkkiä tässä seurataan, eli ainakin niin kuin esihenkilönä tulisi olla tarkkana siitä, että koska lähettää viestejä tai aiheuttaako omalla viestinnällään painetta muille, vaikka vastata siihen vielä työajan ulkopuolellakin. No sitten ajattelen, että työtä pitäisi suunnitella myös nyt tässä hybridimaailmassa ihan niin kuin koko työyhteisön tai ainakin sen tiimin tasolla niin, että yksilöt eivät vaan päättäisi, että nyt olen etänä tämän päivän ja huomenna toimistolla, vaan että yhdessä sovittaisiin siitä, että milloin tavataan kasvokkain ja mitä silloin tehdään, kun ollaan samassa paikassa. Millaista työtä kannattaa tehdä kotona, missä vaiheessa päivää, millaista työtä kannattaa tehdä toimistolla, missä vaiheessa työpäivää tai viikkoa. Ja se on varmaan aika tärkeää sopia, ikään kuin se on vähän tyhmää mennä sinne työpaikalle, jos ei siellä ole ketään muita. Että siinä mielessä on jotenkin hyvä sopia ihan työyhteisössä, että milloin ollaan ja nähdään ja ettei mene yksikseen sinne sitten omaan työhuoneeseensa. No nimenomaan näin, että jotenkin moni työtilakin nykyään tukee sellaista yhteisöllistä tekemistä siellä toimistolla, eli silloin kun on yksilötyötä ja keskittymistä vaativaa työtä, niin voi olla järkevämpää miettiä, että missä sellainen työt hoidetaan ja sitten kun ollaan toimistolla niin, että kalenterissa on tilaa myös niille yhteisille kohtaamisille ja spontaanille toiminnalle. Tässä on myös tästä tekoälyn roolista, eli tuossa puhutaan tästä generatiivisesta tekoälystä, ChatGPT:stä, niin mikä se tulee olemaan? No ehkä tämä generatiivinen teknologia on nyt tässä tekoälykeskustelussa kiinnostava just tietotyön näkökulmasta, koska on jotenkin tärkeää miettiä, että mitä asioita tietotyöstä me halutaan ulkoistaa generatiivisille teknologioille ja mitä asioita me halutaan pitää ihan työntekijöiden omana taitona ja sellaisena, mitä me arvostetaan, että tehdään ihmisvoimin tulevaisuudessa. Ja kuitenkin nämä tämmöiset generatiiviset teknologiat, niin kuin vaikka ChatGPT, tulee olemaan ehkä yhä vahvemmin tällaisia viestintäkumppaneita työyhteisöissä. Ihmiset käyttää niitä jo nyt sillä tavalla, että he kysyvät tutkimusten mukaan apua esimerkiksi tekoälyltä ennemmin kuin työkavereiltaan. Ja tällä voi olla mielenkiintoisia seurauksia ihan sille tiedon jakamiselle, tiedon laadulle ja erilaisten siilojen muodostumiselle organisaatioissa. Toisaalta me juteltiin tuossa etukäteen vähän silloin, soittelin ja juteltiin tästä, niin tuli puhe siitä, että ikään kuin se ChatGPT voi olla tämmöinen pikkuapulainen, että sitten toisaalta se voi vähentää sitä keskeyttämistä myös siellä töissä, että sitten kun ei tarvitsekaan kysyä ehkä siltä kaverilta, että mikä se Unkarin pääkaupunki nyt oli, katsoa jotain, tämä nyt oli jo, mutta siis, että tavallaan ne semmoiset helpot pienet kysymykset, niin sit voi ikään kuin laittaa sille ChatGPT:lle ja se niin kuin sitten on siinä pikkuapulaisena. Kyllä, ehdottomasti ja varmasti moni työtehtävä tehostuu ja nopeutuu tekoälynkin avustuksella, mutta että ehkä tämän yhteisöllisyyden ja työyhteisön vuorovaikutuksen ja dynamiikan näkökulmasta miettisin sitä, että missä roolissa se tekoäly siellä työyhteisössä on, mihinkä tehtäviin sitä käytetään, millainen tieto on sellaista, jota me halutaan yhdessä kehitellä, sparrailla, ideoida ja mikä on sellaista, joka kannattaa antaa vaikkapa tekoälyn tehtäväksi. Joo, kiitoksia. Toi oli muuten huono esimerkki, toi Unkarin pääkaupunki, koska ChatGPT:hän ei faktoja sieltä ei kannata kysyä, vaan nimenomaan kannattaisi kysyä ehkä, että mikä kysymys mun kannattaisi esittää asiantuntijalle työelämästä kertovassa tiedeillassa. Se voisi olla hyvä kysymys. Kyllä. Sieltä voi tulla jotain hyviä ideoita tai sitten ei. Mutta mennään eteenpäin. Eli seuraavaksi pyydän tänne yliopiston lehtori Mari Herttalammen. Ja sinä olet tutkinut työelämän muutoksia,
työntekijöiden hyvinvointia, työorganisaatioita. Ja viime aikoina on puhuttu paljon siitä, että työelämä on ikään kuin tullut intensiivisemmäksi, vaativammaksi. Siellä on multitaskausta, jatkuvasti tulee uusia teknologioita pitää omaksua, tietoa tulee. Niin kerrotko vähän, miten työelämä on viime aikoina muuttunut, eli mitä on tapahtunut? Ja mitä tuo intensiivistyminen tarkoittaa? Joo, se on kauhea sana ja silloin on hankala löytää tosi hyvää suomennosta, koska se, kun tässä nähdään, niin kiihtyminen on itse asiassa vain se yksi osa-alue. Että intensiivistyminen tarkoittaa nimenomaan tällaista niin kuin yksi tämmöinen nelijaottelu. Eli voidaan ajatella, että joo, tämä on niin kuin se kaikista ehkä selkein ja helpoiten niin kuin tulee mieleen, että meillä on koko ajan tuntuu olevan työelämässä kiire. Me yritetään jotenkin niin kuin maksimoida meidän tehoja ja tuottavuutta koko ajan. Me pidetään ehkä vähemmän taukoja töissä ja sitä kautta vaikka just, että yritetään tehdä monia asioita yhtä aikaa. Mutta sitten se myös on niin kuin näkynyt siinä, että me monesti tulee sellainen olo, että meidän pitää tosi paljon puhutaan vaikka itsensä johtamisesta, mistä veikkaan, että täällä meillä voidaan myöhemminkin ehkä siihen palata. Mutta se, että pitää jotenkin suunnitella ja suorittaa sitä omaa työtä tosi itsenäisesti ja joskus jopa liian itsenäisesti. Että voi olla se olo, että mä jäänkin itse asiassa yksin, että ne vaatimukset kasvaa koko ajan siihen suuntaan, että mun pitää nyt tässä kyetä itsenäisesti nämä asiat ratkaisemaan. Mutta sitten se näkyy myös niinku tämmöisenä laajempana niinku omaa uraa koskevana. Eli siihenkin tulee koko ajan lisää vaatimuksia ja kiihtyvällä tavalla. Eli se, että ei olla enää siellä samassa työpaikassa sitä koko työuraa ja jäähän sitten eläkkeelle, vaan se on enemmän sitä, että pitää koko ajan olla vähän niinku huolissaankin siitä, että miten mun työkyky, miten mä sitä ylläpidän ja kehitän ja kun tulee uusia vaatimuksia. Entä jos mun työtehtävät, vaikka tekoäly vie mun työtehtävät alta, niin mihin mä sitten voin työllistyä itse? Niin onko siinä sitten semmoisetkin paineet, että ikään kuin nykypäivänä ei ole enää semmoista, että sä valmistut johonkin ammattiin ja meet töihin ja oot koko ikäsi siellä samassa työpaikassa, vaan ajatus on, no ensinnäkään aika harvat työpaikat pysyy, mutta että se, että vaikka pysyisikin, niin sun pitää ajatella, että okei, että mä ikään kuin etenen uralla sillä tavoin, että vaihdan työtä. Eli onko se vaihtamisesta on tullut ikään kuin tavallinen ja vähän niin kuin semmoinen uran kehityshomma, että sun pitää vaihtaa työpaikkaa? Se varmasti joo. Tuossa ihan lopussa palaan näihin kestävän uran elementteihin, niin voidaan itse asiassa siinä mennä vielä siihen tarkemmin. Mutta kyllä se varmasti on, että paitsi että me ajatellaan, että mä etenen niin kuin johtotasolle vaikkapa, niin sitten se voi ollakin nimenomaan tällaista enemmän horisontaalista, että etsin vaikka uusia haasteita ja erityyppisiä työtehtäviä. Mutta se koko ajan kuitenkin just vaatii sulta sitä, että kaikki tämä kuormittaa meitä. No mitä tiedetään siitä, että minkälaisia vaikutuksia työntekijöiden hyvinvointiin on näillä ilmiöillä, mitä nyt kuvasit tuossa? Joo, eli tosiaan tuossa oli vielä tuo viimeinen tietojen ja taitojen päivittäminen, tietysti liittyy myös tuohon urakyvykkyyteen, mutta myös sitten just vaikka tähän jatkuvaan teknologian kehitykseen, että varmaan kaikki tietää meistä sen tunteen, että opin tämän yhden järjestelmän käyttämään, niin sitten heti tulikin se uusi ja piti taas unohtaa kaikki, mitä olin just oppinut ja oppia taas lisää. Mutta joo, eli se, että mitä mekin ollaan tutkittu tätä intensiivistymistä nimenomaan niin kuin työhyvinvoinnin näkökulmasta, niin se on nyt ihan selkeä, että silloin kun meillä on jatkuvasti liiallisia vaatimuksia, eli työhön voi asettaa monen tyyppisiä vaatimuksia, mutta esimerkiksi tämän intensiivistymisen, kiihtymisen, tehostamisen kautta, jos niitä on monella osa-alueella ja nimenomaan, että ne kasautuu osa-alueittain ja sitten vielä ajallisesti, eli se, että me ei oikein koskaan päästä niistä kunnolla palautumaan, niin se on selkeästi riski, erityisesti vaikka työuupumukselle. Mutta sitten tavallaan tuo tasapainon ajatus sit liittyy siihen, että kun puhutaan myös positiivisesta niin työn imusta ja innostumisesta, niin sekään ei ole kauhean hyvä, että meillä on liian vähäinen vaatimustaso. Et puhutaan esimerkiksi vaikka tämmöisestä niin työssä tylsistymisestä, eli siinä olisi niin näissä intensiivistymisenkin vaatimuksissa, että voi helppo olla kuvitella sitä, että jos ei mulla ikinä olisi mitään odotusta siitä, että mun pitäisi päivittää mun tietoja ja taitoja, niin aika äkkiä voi mennä se oma työnkuva, rupeaa tuntua monotoniselta tai tylsältä. Eli semmoinen niin kuin tasapaino olisi hyvä saavuttaa. Tällainen tasapaino siinä, että sitten sekään ei ole hyvä, että on liian vähän vaatimusta, ja sitten taas se ei ole hyvä, että on liikaa. Että sitten se on just, ja varmaan yksilöllisesti vielä ne erot on isoja, että miten paljon kukakin on valmis sitä painetta kestämään tai jotain. Juuri näin, ja esimerkiksi meidän tutkimuksissa havaittiin, että vähän niin kuin riippuu myös toimialasta, että esimerkiksi kun puhutaan tänä päivänä vaikka paljon hoitotyöhön liittyvistä niin kuin älyttömistä niin kuin
paineista ja työn kuormittavuudesta, niin siellä esimerkiksi meidän aineistossa havaittiin, että oppimisvaatimukset voi just olla innostavia ja tasapainossa ollessaan, niin ne voi just vaikka lisätä työn imua. Mutta silloin, kun me oltiinkin tässä hoitotyön kontekstissa, niin yksikään näistä intensiivistymisen ulottuvuuksista sille ei ollut myönteisiä vaikutuksia. Eli siinä tulee ehkä se ajatus, että kun se työ on jo oikeasti tosi kuormittavaa, niin vaikka se olisi niin kuin normaalisti sulle motivoiva ja kiva haaste, niin siinä hetkessä on hirveän luonnollista, ei vaan ole voimavaroja sitten enää siihen niin kuin laittaa mitään. No, sä oot tutkinut paljon myös organisaatiokulttuuria ja sen merkitystä tähän työssä jaksamiseen, niin mitä se organisaatiokulttuuri tarkoittaa? Mitä se sisältää? Joo, tuossa tosiaan mitä mä aina kun mä saan jossain puhua, niin mä haluaisin sanoa sen, että hyvinvoinnin näkökulmasta meillä on edelleen mun mielestä liian yksilökeskeistä tämmöinen, mitä me vaikka yleisessä keskustelussa nostetaan esille, että sinun yksilönä pitää nyt palautua ja pitää muistaa pitää taukoja. No se on totta kai tärkeää, mutta se, että mä itse haluaisin aina muistuttaa sitä, että meidän tärkeää puhua rakenteista. Ja organisaatiokulttuurin yksi, sitten totta kai voidaan puhua ihan yhteiskunnan, politiikan, päättäjien tasolta tapahtuvista muutoksista meidän elinpiiriin ja työelämän rakenteisiin. Mutta siis työyhteisön kulttuuri, niin tuossa on tuommoinen jäävuori-kuvituskuva. Ja tämä on tämmöinen Shinen hyvin perinteinen organisaatiokulttuurin metafora. Eli niin kuin tiedät, että jäävuoren huippu on se pieni asia, mikä me nähdään, niin samalla lailla, että kun mennään vaikka työpaikalle, vaikka uutena työntekijänä, mitä mä näen, kun mä astun siihen tilaan, niin mehän nähdään vaikka just, että onko täällä niin kuin ihmisiä paikalla, onko täällä tyhjää, onko kaikki etätöissä, onko kaikki omien oviensa takana, minkälaista siellä on. Mutta sitten se kaikki siellä pinnan alla, niin se sisältää niitä semmoisia perusolettamuksia, uskomuksia, mitkä löytyy sit sieltä, mitkä on lähtenyt rakentamaan sitä kulttuuria sellaisessa kuin se on, ja miltä se näyttää ja miltä se tuntuu. Ja se on se ongelma, että ne on aika usein sit itsestäänselviä. Ja niistä tulee myös sellaisia, että ei me jos pitäisi kertoa, että no millainen kulttuuri mun työpaikalla on ja miksi, niin se voi olla aika hankala saada siitä kiinni. Se on vähän sellaista hiljaista tietoa. Kaikki tietää sen, mutta sitten Kyllä. se ei ehkä sanoiteta varsinaisesti. Kyllä. Ja sitten vaikka uutena työntekijänä, niin se voi olla todella haastava, mutta myös arvokas paikka, että jos hän vaikka uskaltaa kyseenalaistaa. Että hei, ai täällä toimitaan tälle, että mistä tämä on lähtenyt syntymään. Sitten muut voikin olla, että ai niin, että minkä takia me ei käy enää yhdessä lounaalla, en mä oikein tiedä, se vaan jäi pois. Että sehän voi myös auttaa siinä, että me huomataan siinä arjen työssä niitä asioita, että hei, oikeastaan me haluttaisikin muuttaa tätä, mutta koska se on lähtenyt itsestään selvästi vaan tapahtumaan, niin siihen voi olla hyväkin kiinnittää huomiota. No minkälaisia ensiapukeinoja voisi olla siihen työkuormahallintaan ja mikä on ikään kuin, jos ajatellaan nyt, että on se yksilö, jolla on varmaan oma elämänsä ja oma työ ja sitten niiden kombinaatio voi olla aika raskas, että varmaan jotain keinoja, mitä se yksilö voi tehdä omia valintoja, mutta sitten on se organisaatio, työkulttuuri, niin minkälaisia keinoja, mitä eri keinoja näille molemmille olisi ja mikä on näiden vastuut, kenen vastuulla se hyvä työelämä on? Siinä olikin vaikea kysymys tai todella tämmöinen, että voisin tästä tunnin teille puhua, mutta en puhu. Annan teille pari tällaista pientä esimerkkiä, että jotenkin mitä mä itse ajattelen, että nimenomaan kun puhutaan tämmöistä, että meillä on aika semmoinen individualistinen suoritusyhteiskunta tällä hetkellä, niin miten me siellä voitaisiin jotenkin sit selvitä, niin nämä mun mielestä pätee sekä yksilöön että sit sinne organisaatioon. Ja tuossa vaikka Anu sanoit siitä, että vaikka puhua tiimin kanssa, että mitä meidän viestintäkäytänteet on, niin sehän on nimenomaan se, että hei, tehdään se kulttuuri näkyväksi, sovitaan yhdessä. Niin että puhutaan asioista, tehdään tiedostetuksi niitä meidän piileviä odotuksia ja itsestäänselvyyksiä. Niin ja ehkä ymmärretään myös se, että niitä on olemassa, että meillä on joku työkulttuuri, vaikka sitä ei ikinä ehkä mietitä eikä millään tavalla sanoiteta, niin se on olemassa. Kyllä. Aina kun meillä on 2 ihmistä tai useampi, niin syntyy jotain sosiaalista kanssakäymistä ja se synnyttää kulttuuria. Ja just tämä puhuminen myös ihan sekin, että miten me puhutaan asioista. Että onko se sitä, että me mennään kahvitauolle ja aina tulee se, että no ei tässä nyt oikein kyllä ehtisi istuakaan, kun pitää mennä, minulla on niin tärkeä tehtävällistä nyt tuolla odottamassa. Tai että uskalletaanko just niitä hankalia epäkohtia nostaa esille. Onko sellainen psykologisesti turvallinen ilmapiiri, voiko vaikka pyytää apua. Että just toi, että tavallaan ChatGPT on tosi hienoa, jos se auttaa siihen, että mä voin yksinkertaisia asioita kysyä enkä keskeytä kollegaa, mutta toisaalta voiko se johtaa sit siihen, että tulee sen olo, että mä en enää saakaan pyytää apua, se jotenkin noloa, että mä en tiedä jotain tai osaa jotain. Niin, että kaikki pitää ottaa itse selvää tai kysyä niin, ChatGPT:ltä. Kyllä. Ja sitten toi, mitä itse olen paljon tutkinut niin arvojen merkitystä, niin se, että tavallaan tässä niin jatkuvassa kiihtyvässä maailmassa,
niin pakkohan meidän on siis vastavoimana luopua jostakin. Ja silloin mä ajattelen, että se kauhean tärkeä asia on se, että me pysähdyttäisiin oikeasti miettimään, että mitä kohti me juostaan, miksi me juostaan, voidaanko me kävellä, miksi me tehdään näitä asioita tällä tavalla, mitä me haluttaisiin priorisoida, jolloin me mietitään niitä meidän arvoja ja sitten tosiaan luovutaan myös jostain. Ja sitten tuossa vielä niin kuin yksilön näkökulmasta, erityisesti niin kuin palautumisen ja hyvinvoinnin näkökulmasta, niin että voidaanko me kyseenalaistaa sitä, että meidän pitää vaikka ansaita lepo tai loma tai viikonloppu, vai voidaanko me ajatella niin päin, että jos mä lepään ensin, niin sitten mä oonkin niin kuin se tuottavampi työntekijä. No, olet puhunut myös tällaista inhimillisesti kestävästä työurasta, niin miten se saadaan aikaiseksi? Joo, tämä on tämmöinen häkkyrä, niin mä laitan sen tässä teille parissa palassa. Eli meillä on tosiaan ollut tälläkin hetkellä tutkimushanke, missä tarkastellaan paitsi tämmöisiä urashokkeja, niin sitten ihan ylipäätään tätä, että mistä koostuu tämmöinen. Ja tämä inhimillisesti kestävä nyt on nimenomaan sitä, että kestävyyttä ei ole se, että me revitään ihmisen selkänahasta kaikki, että se on mahdollisimman tuottava, vaan se, että me pitkäkestoisesti pystyttäisiin olemaan hyvinvoivia työntekijöitä ja ihmisiä. Eli siellä meillä on se ihminen, ja hänellä on omia kykyjä ja tarpeita, ja sitten niin kuin sanoit, se oma yksityiselämä myös sen työn ulkopuolella, mutta sitten sillä on totta kai myös tämä työympäristö, joka asettaa näitä vaatimuksia ja antaa myös niitä voimavaroja, vaikka arvostusta, palautetta, yhteisöllisyyttä. No sitten niin kuin sanoin niistä rakenteista, niin totta kai meidän työpaikat myös, ja me ihmiset ollaan jossain globaalissa ja yhteiskunnallisessa ympäristössä, mikä edelleen sitten luo niitä vaikkapa haasteita tai uusia asioita meidän työelämään. Ja sitten se, että mehän joudutaan sopeutumaan niihin, mutta sitten me voidaan myös proaktiivisesti itse valita vaikuttaa asioihin. Vaikka siihen, että no okei, miten mä haluaisin muuttaa mun työnkuvaa tai työn tekemisen tapoja. Ja varmaan se on yksi semmoinen tärkeä näitä tarvehierarkia, että pystyy vaikuttamaan siihen omaan työhönsä, niin se on ihan näitä Maslowin tarvehierarkia perusjuttu, että pystyy niin kuin omaan. Ja psykologinen perustarve on autonomia ja se tunne, että kyllä, minä olen toimija ihminen, joka voi vaikuttaa asioihin. Ja se, että miten sitten yksilö ja sen työura sopii yhteen sen työn kanssa. Ja sitten tässä on niinku tärkeää tämä kestävyyden näkökulmasta aika. Eli se, että jos mä tällä hetkellä vaikka otan vastaan jonkun todella kiinnostavan uuden työhaasteen, ja mun yksityiselämässä ei ole mitään erityistä, että kaikki on aika kivasti. Mutta sitten tapahtuu vaikka joku elämänkriisi, avioero, läheinen sairastuu, mitä ikinä, ja sitten mä huomaan, että nyt tämä vie mun voimavaroja niin paljon, että ei mulla enää olekaan hyvä yhteensopivuus tämän mun tosi haastavan ja vaativan työtehtävän kanssa. Niin mitä sitten siinä olisi niin kuin yksilönä mahdollista, tai sen työnantajan puolelta vaikka siinä tilanteessa löytää keinoja, jotta me sitten päästäisiin siihen, että ihminen olisi paitsi tuottava, niin sitten myös terve ja onnellinen. Eli tämä on niin kuin kaikessa lyhyydessään niin tämmöinen ajatus siitä, että aika muuttuu, tilanteet muuttuu, maailma muuttuu, mutta miten se ihminen ja työ voisi jollain lailla löytää tällaista yhteensopivuutta, joka sitten siinä pitkässä juoksussa olisi meille niin kuin hyväksi. Kiitoksia. Jatketaan näistä sitten vielä paneelikeskustelun vaiheessa ja pyydänkin tänne viimeisenä, mutta ei suinkaan vähäisempänä, apulaisprofessori Monika von Ponsdorfin. Ja nyt puhutaan sitten seuraavaksi siitä johtamisesta, eli sinä tutkit vastuullista johtamista. Saatko sen mikrofonin toimimaan? Ihan eli olet tutkinut johtamista ja muuttuvaa työelämää ja näitä uusia työntekemisen muotoja ja ikääntymistä erityisesti työelämän näkökulmasta. Ja viime aikoina esimerkiksi alustatyö on ollut semmoinen yksi tutkimusaihe ja työn organisointi tällaisilla erilaisilla digitaalisilla alustoilla. Miten tämä teknologioiden voimakas käyttöönotto on vaikuttanut ja muuttanut johtamiseen viime vuosina? Eli miten johtajat ovat joutuneet sopeutumaan tähän? No joo, eli aika paljon on tullut muutoksia työelämässä. Totta kai tässä esimerkkinä muutamia otsikoita, jotka ovat varmaan ehkä sattuneet muidenkin silmiin. Ennen kuin oikeastaan mennään siihen varsinaiseen johtamisen teemaan, niin ajattelin tuossa vähän yleisemmin sanoa muutaman sanan siitä, miten digitalisaatio noin laajemmassa mittakaavassa on muuttanut johtamista ja yleisemmin ottaen työn tekemistä. Siitähän tässä pitkälti on kyse. Eli tässä jo Anun puheenvuorossa tuli pitkälti esille tuo etätyö, ja sehän viimeistään covidin aikana sitten lähti kovasti yleistymään.
Ja sehän tarkoitti sitä, että me oikeastaan pakostikin siirryttiin tekemään etänä töitä. No sen jälkeen oikeastaan sitten osa on palannut työpaikoille ja osa ei. Ja nythän on kyse ollut sitten myös vähän valinnasta, että miten työtä lähdetään organisoimaan. Eli palataanko me, sallitaanko me se, pakotetaanko me työntekijät vai sallitaanko me hybridityöskentely. Ja oikeastaan mitä tahansa me tehdään, ja jos meillä osa on etänä, osa läsnä, niin tähän vaikuttaa siihen, että meidän täytyy niin kuin johtajina ymmärtää, että kuka tekee, miten tekee, millä tavalla työtä oikeasti suoritetaan, minkälaista palasista se koostuu, millä tavalla me ymmärretään, että tehdäänkö sitä työtä hyvin tai ehkä sitten vähän vähemmän hyvin. Eli tämä on se yksi osa, sanoisin, tämä, etenkin koronan jälkeen tämä varsinainen etätyöskentely. Mutta oikeastaan jo aikaisemmin meillä on tapahtunut muutoksia, ja jos ajatellaan digitalisaation kannalta, keskeistä on toit esille tuon alustatyön, jonka oikeastaan liittäisin semmoiseen työn niin kutsuttuun prekariaitumiseen. Eli tarkoittaa sitä, että meillä on yhä enemmän epätyypillistä työtä. Meidän työsuhteet ei ehkä ole enää sitä, niin kuin tuossa viitattiin, että ollaan yhdessä työssä koko ura. Meillä odotusarvoisesti myös työtä teetätetään koko ajan enemmän tämmöisissä epätyypillisissä työsuhteissa, freelance-toimintana tai esimerkiksi mikroyrittäjyyden avulla. Ja tämä alustatyö on oikeastaan semmoinen digitalisaation myötä mahdollistunut mikrotyön tekemisen muoto, jossa sitten oikeastaan alustojen tehtävähän on vaan saattaa yhteen työntekijöitä, jotka ovat todella siis mikroyrittäjiä siinä tilanteessa ja työnantajia. Ja siinähän lopulta on kyse siitä, että meillä tämmöinen perinteinen työsuhde murenee ja myös tämä psykologinen sopimus. Ja tähän aiheuttaa sitten paljon asioita, joita toisaalta markkinoidaan hyvänä asiana. Meillä on valtavasti vapauksia. Toisaalta meillä ei välttämättä ole niitä oikeuksia ja sen yksittäisen työntekijän ääni ja oikeudet saattavat olla hyvinkin kapeat ja siitä oikeastaan näissä otsikoissa enemmän on nyt sitten kyse. Eli miten työtä tehdään. Niin ja tuo on mielenkiintoinen tuo algoritmien hallinta, että ikään kuin siihen johtajan rinnalle on tullut nämä algoritmit, jotka sitten on välineitä ehkä siihen johtamiseen, mutta sitten ne itsenäisesti myös ikään kuin ohjaa. Esimerkiksi tuossa on toi Uberin mobiilisovellus kertoo, että kenet pitää poimia kyytiin ja mitä reittiä ajaa. Ja että ikään kuin se on algoritmi, joka ohjaa. Ja sitten toisaalta siitähän on ollut myös uutisia, että sitten nämä algoritmit ikään kuin valvoo myöskin. Tuossa oli ainakin muistaakseni Walmartista oli, että kun valvottiin sitä vessakäyntiä, että myyjät ei saa käydä, että kuinka monta kertaa on käynyt vessassa ja tällaista näin, että ikään kuin on tullut tällaisia uusia välineitä. Miten sä näet, että se on muuttaa johtamista? No kyllähän se on muuttanut johtamista sillä tavalla, että se oikeastaan alustatyössä puhutaan tämmöisestä dekontekstualisaatiosta, eli että meillä ei niitä inhimillisiä tekijöitä huomioida. Se on 0-1. Oletko suoriutunut, paljon kello on, monta kappaletta olet tehnyt, mutta mä sanoisin, että ehkä semmoinen yleisempi havainto voisi olla työelämään ja johtamisen näkökulmasta, että kyllähän tämä tulee meille yliopistoonkin. Meitä valvotaan, meidän pitää raportoida hyvin tarkasti, meitä tilastoidaan, menemme keskusteluihin, meillä on tavallaan tilastoja mukana. Meillähän paljon perustellaan sitä, että lisätäänkö, vähennetään myös ihan sen mitatun tiedon pohjalta. Eli kyllä tässä tavallaan tämä augmentoituu ja laajentuu muualle kuin pelkästään esimerkiksi alustoille, mutta siellä se on ehkä kaikkein ankarinta ja ehkä persoonattominta. No miten, jos ajatellaan nyt, että halutaan näitä inhimillisiä työuria, niin mitä se olisi se hyvä johtajuus nykypäivänä näiden digialustojen kanssa tai digivälineiden kanssa? No joo, tämä oikeastaan niiden, sanoisin tuohon Marin asiaan, Mari puhuukin jo näistä työurien pitenemisistä. Ensinnäkin sanoisin, että erittäin tärkeää, että ajatellaan myös näitä
meidän pitäisi pystyä pidentämään työuria. Mähän on, niin kuin ehkä mainitsit, vähän niin kuin ikääntymisenkin tutkija, vähän sille puolelle mennään, niin kyllä meillä nämä kestävät työurat on noussut erityisesti keskusteluun sen takia, että meillä on selkeästi tarve pidentää työuria myös sieltä uran loppuvaiheesta, ja tähän on tietenkin syynä sitten väestön ikääntyminen ja laskenut syntyvyys. Mutta ei mennä nyt siihen sen kummemmin, mutta kyllä joo, että työuria pitäisi johtaa ja niiden pitäisi olla kestäviä, ja tuossa tuotiinkin niitä peruselementtejä esille, se aikaulottuvuus, uria ei rakenneta enää yhdessä ajassa. Me emme enää ole pitkään yhdessä työorganisaatiossa töissä. Ehkä niin ei ole tarkoituskaan. Kun nuorien kanssa juttelee, he ei tiedä, minkälaista työtä on olemassa. Ei tiedä, onko niitä työtehtäviä olemassa. Nyt kysytään lukiolaiselta, että mitä sä lähdet opiskelemaan. Mä sanoin, että no eihän, kun ei tiedä, mitä on olemassa. Että okei, opettaja-ammatti ehkä, jollei siihen tule jotain korvaavaa tehtävää. Mutta niin tämä heijastaa sitä semmoista yleisempää epävarmuutta ja ajassa toimimista siten, että urat eivät ole enää pitkäkestoisesti yhdessä pisteessä tehtäviä. Ja toinen on sitten tämä sosiaalinen konteksti, sitäkin tuossa pikkasen sivuttiin. Perhe-elämä on tärkeää. Meidän niin kuin työurat rakentuvat perheen kanssa yleensä vuorovaikutuksessa tai jossakin sosiaalisessa kontekstissa, joka on sitä lähipiiriä. Ajatellaan sitä, että lähdetään esimerkiksi ulkomaille töihin. No sitten tämä toimijuus, mikä myöskin tuotiin esille, se, että meillä on aika iso vastuu. Jos me ollaan mikroyrittäjiä esimerkiksi alustalla, meillä on ihan täysvastuu siitä omasta urasta, pelottavankin paljon omasta urasta vastuuta. Ja sitten viimeisenä oikeastaan sanoisin työn merkityksellisyys, johon ehkä voimme palata tuossa myöhemmässä keskustelussa, koska se ehkä kytkeytyy jollain tasolla myös ikävaiheisiin, elämänvaiheisiin, ehkä jopa vähän siihen sukupolvikeskusteluun. Minkälaista työtä? Nuoremmat, me halutaan merkityksellistä työtä, jotta me jaksetaan tehdä sitä koko ajan. Ja miten tämä sitten huomioidaan johtamisen kannalta, sitähän sä kysyit, ja se onkin melkoinen resepti, jos ajatellaan, että mitä meillä taas sitten vastavuoroisesti johtamisessa tapahtuu. Eli tämmöinen niin kuin digitalisaatio, se vähentää sitä yksilöllistä kohtaamista. Mutta jos kysyt sitä, että miten pitäisi johtaa hyvin tämän tyyppisessä maailmantilanteessa, niin meidänkin tutkimukset sanovat aina oikeastaan sitä, että työntekijät erottavat lähtökohtaisesti, että johdetaanko sinua hyvin vai huonosti. Ja niitä hyvän johtamisen elementtejä ovat yleensä ottaen esimerkiksi oikeudenmukaisuus. Tämä on löydetty, havaitsimme myös alustatyötä tarkastellessamme. Eli kyllä tämmöinen epäoikeudenmukaisuuden kokemus on semmoinen vahva, esimerkiksi kestäviä työuria vähentävä elementti. Miten, jos ajatellaan nyt sitä johtamista, sitä hyvää johtamista, niin minkälaisia vinkkejä voisi olla, että miten kun työntekijät on nykyään vähän itsenäisempiä, että tavallaan niillä on aika omat jutut, mitä ne tekee, minkälaisia asioita siinä niin kuin voisi johtajana, esimerkiksi pitääkö huomioida uudet sukupolvet, erilaiset ikään kuin ihmiset ja tämmöistä, että mitä kaikkea pitäisi niin kuin ikään kuin muistaa johtajana? No johtajimistahan tehdään aina siitä lähtökohdasta, mikä se organisaatio on, ja myös tietyllä tavalla oman persoonan kautta. Sanoisin, että se semmoinen ihmisten kohtaaminen siellä arjessa, se, että pystyt olemaan ihmisten kanssa tekemisissä, ja ehkä johtajan roolissa alleviivaisin sitä, mitä on tullut tuossa ehkä itsekin pohdittua, että johtaminenhan ei ole aina kivaa. Ja ihmiset joudut kohtaamaan ihmisiä vaikeissa tilanteissa, ja mitä taitavammin pystyt heitä kohtaamaan sellaisissa tilanteissa, niin ne on niinku niitä make or break -paikkoja sillä tavalla, että silloin kun kaikki on tosi kivaa ja meillä menee hirveän hyvin ja elämä on hauskaa, niin silloin on niinku tavallaan myös helppo johtaa. Mutta sitten kun rupeaa olemaan niitä ongelmia, onko ne sitten algoritmin kautta, onko ne sitten etätyössä, että hei, tätä tyyppiä on näkynyt 5 päivää, mitäköhän sille kuuluu, niin miten me lähdetään tätä selvittämään, miten me lähdetään kohtaamaan näitä ihmisiä, tai sitten joku selkeästi paikan päällä tapahtuvassa työssä. Eli kyllähän tämä niin ylipäänsä myös näiden vaikeiden asioiden kohtaaminen. Mä en tiedä, onko tämä kauhean Sitten on ikään kuin vielä taloudelliset ristipaineet, että tulee koko ajan tulostavoitteet sieltä päälle puskee, ja toisaalta on sitten ne työntekijät, joista pitäisi pitää huolta, ja koko ajan se paine, että pitäisi tehdä enemmän samalla porukalla ja niin edelleen. Ja tässä itse asiassa
katsoinkin vähän tutkimuksia tähän liittyen enemmän ja riippuen vähän alasta, niin tietenkin tämä inhimillinen ihmisten kohtaaminen on keskeistä, mutta nyt rinnalle tulee, jos me ajatellaan digitalisaatiota, yhä enenevissä määrin aika semmoisia spesifejäkin digitalisaatiota koskevia vaatimuksia, jotka liittyy esimerkiksi liiketoiminnan rakentumiseen, siihen, että johtajan pitäisi pystyä arvioimaan, että mitä osaa työstä voidaan automatisoida, mitä vaikutuksia sillä on, mistä meidän liiketoiminta muodostuu, ja hyvinkin tämmöisellä yrittäjämäisellä otteella johtaa tiimejä tuloksellisesti aika itsenäisesti. Meillä on erilaisia datalukutaitoja, meidän täytyy ymmärtää isoja määriä dataa, osata tehdä päätöksiä sen pohjalta, olla todella niin kuin keskeisesti mukana siinä, että mitä tämä digitalisaatio vaikuttaa nyt ja tulevaisuudessa. Ja väittäisin, että siinä kun vielä lisätään siihen tämä ihmiskerroin päälle, niin on aika vaativa tehtävä. Onko tämä kuva, minkä olet valinnut tähän, niin tämä kuvaa nyt sitä tasapainoilua? No joo, ja itse asiassa tämä kuva on ehkä enemmän semmoinen, että monessa työssä ajatellaan, että me ollaan niin vähän siinä keski- ja ylemmän johdon puristuksissa, mutta tämähän ei välttämättä enää pidä niinkään paikkaansa, vaan tässä saatetaan olla niin kuin jotenkin algoritmin hallinnan kanssa tekemisissä ja samalla ihmisten kanssa, että puskuroitko, suodatatko sitä, miten käytät hyväksi tämän tyyppistä algoritmista tietoa. Niin mä sanoisin, että tämä on tosi kompleksinen tämä kuva, mutta toisaalta hirveän mielenkiintoinen. Mutta itse haluan jotenkin uskoa, että se semmoinen inhimillinen ote ja laatu, sen ei ainakaan mielestäni tulisi hävitä, koska mehän ei me niin kuin mennä näin nopeasti ihmisinä eteenpäin digitalisaatiossa oikeasti kuin mitä tapahtuu. Kyllähän me ollaan niitä ihmisiä ja meitä väsyttää. Ja mitä Mari kanssa sanoi, Mari nyökkäilee siellä, että ei me voida niin kuin siitä päästä pois. Niin ja ihmisten kohtaaminen on kuitenkin se, mistä ihmiset kaipaa, että tavataan oikea ihminen ja puhutaan oikean ihmisen kanssa vähän joka asiassa. Kiitoksia. Jatketaan näistä teemoista. Nyt siirrytään paneelikeskusteluvaiheeseen ja täällä on tullut jo yleisöltä kysymys. Otetaan ihan ekaksi täältä yleisökysymyksiä. Eli täällä on tämmöinen kysymys, että miten organisaatio huolehtii sisäisestä viestinnästä modernissa työympäristössä, kun viestintäkanavia on lukuisia ja viestittävää paljon? Eli olisiko tämä Anulle? Joo, tämähän on semmoinen kysymys, joka varmasti haastaa monilla työpaikoilla sekä työntekijöitä että ihmisiä, jotka suunnittelee tai ottaa käyttöön näitä erilaisia välineitä ja teknologioita. Ja meidänkin tutkimukset osoittaa, että ihan tämmöisistä perusviestintävälineistäkin, kuten vaikka joku keskustelualusta siellä työyhteisössä, niin saattaa olla hyvin erilaisia näkemyksiä siitä, että mihinkä tarkoitukseen sitä pitäisi käyttää. Toiset voi ajatella, että se on semmoinen tärkeä tiedonjakokanava, jossa saadaan kaikille jaettua yhtä aikaa se sama tieto, kun taas toiset voi ajatella, että se on se epävirallinen keskustelukanava, jossa käydään katsomassa päivän päätteeksi. Kerrotaan vitsejä. Niin, mitään relevanttia. Eli sanoisin, että jotta näitä välineitä osattaisiin käyttää tai saataisiin niistä mahdollisimman hyvä hyöty irti, niin pitäisi yhdessä taas miettiä, että mikä niiden käyttötarkoitus on. Edes niin kuin pienemmässä tiimissä keskustella, että mihin meillä käytetään sähköpostia, mihin meillä käytetään chattia, milloin meillä käytetään puhelinta ja mikä niistä kanavista on tärkein, mihin odotetaan vastausta kuinka nopeasti, mikä on sellainen, jota katsotaan sitten, jos kaikki muut välineet ja keskustelut on jo käyty. Eli ihan semmoista käyttötarkoituskeskustelua peräänkuuluttaisin. Niin ja varmaan semmoinen, mikä helposti ajatellaan niin kuin työpaikallakin, että sitten vaan laitetaan kaikille se tieto, että sitten se tarkoittaa sitä, että sen saman sähköpostin saa ihan kaikki, vaikka se koskee ehkä kourallista ihmisiä, että ikään kuin se on niin helppo pistää niitä sähköposteja menemään, mutta sitten sehän se johtaa siihen, että kun sulle tulee se 60 sähköpostia päivässä, niin ethän sä millään niitä kaikkia lue ja sitten ne hukkuu ikään kuin ne tärkeät sinne joukkoon. Eli siinäkin mielessä on varmaan aika tärkeää, että pitäisi miettiä se viestintästrategia, kelle lähetetään ja mitä vai miten.
Kyllä, ehdottomasti. Ja toki se tiedon tulva on tässä nykytyöelämässä niin suuri, että toki eri viestintäkanavatkaan ei sitä aina ratkaise. Eli sitten voi tulla vaan, niin kuin, että täytyy käydä useammassa välineessä katsomassa niitä viestejä. Mutta silti sanoisin, että jos siihen on selvät pelisäännöt tai ajatukset, että mitä kanavaa hyödynnän mihinkäkin tarkoitukseen, niin se kyllä vähentää työntekijän kuormaa siitä, että mistä pitäisi olla tietoinen ja milloin. Onko siinä myös niin, että ikään kuin pitää miettiä, että montako niitä kanavaa, että onko 5 eri kanavaa vai että pärjätäänkö jollain tietyllä määrällä ja sitten niille annetaan profiilit niille kanaville? Kyllä varmasti, ja ainakin se, että ei olisi niin kuin samaan tarkoitukseen kovin montaa eri kanavaa, niin se olisi varmaan se, mistä olisi hyvä aloittaa. Täällä yleisöllä, onko yleisöllä jotain kysyttävää? Täällä voisi mikrofonia kuljetella, nostakaa kättä ylös, jos on. Ellei, niin mä voin ottaa tähän väliin täältä kaikille kysymyksen, joka on tullut täältä chatin kautta. Mitkä on hyviä tapoja tunnistaa, sopiiko johonkin työhön vai kuormittaako se liikaa? Eli miten se voi itse tunnistaa? Onko Marilla siihen kommentteja? Kaimalla. Voin vaikka aloittaa, joo. Yksi tämmöinen on tämmöinen liikennevalomalli, eli voi niin kun pysähtyä miettimään sitä omaa tilannetta just näin, että onko mulla nyt voimavaroja ja tuntuuko mun työ innostavalta. Ja sitten jos ollaan niin kuin siellä keltaisessa, niin sitten voi lähteä vähän enemmän niin kuin tunnistamaan, että okei, nyt mä oon stressaantunut, kuormittunut, mä en ole ehkä nukkunut kauhean hyvin. Ja sitten se, että onko se sellainen lyhytkestoinen hetki, pääsenkö mä palautumaan, onko tämä joku vaikka kiirepiikki töissä, joka tulee helpottaa. No sitten aika useinhan meillä käy niin, että mä ajattelen, että kyllä tämä tästä kohta helpottaa ja sitten ensi viikolla on väljempää ja sitten se ei koskaan käykään niin, vaan sitten me ollaan siinä niin kuin vähän jo punaisen puolella. Eli sitten huomataan, että tämä on jatkunut tosi pitkään, palautuminen alkaa olla aika huonoa, ehkä työkaverit tai läheiset rupeaa huomaamaan, että sä esimerkiksi vaikka oot jotenkin tiuskit herkemmin tai että oma tunteiden säätely rupeaa vähän jo kärsimään tai vaikka työmuistin käyttö alkaa, että asiat unohtuu ja on hankala keskittyä. Että monenlaisia tällaisia niin kuin ja nykyäänhän aika monella on myös älykellot ja eikö sieltäkin joistain ainakin näkee, että nyt olet ylikuormittunut, se saattaa sanoa myös se kello. Kyllä joo, ja tämähän on myös ihan taas omaa keskustelua, että miten niin kuin käyttää tällaista niin kuin omaa biologista dataa ja kuinka paljon sitä seuraa ja mihin sitä vertaa. Sehän voi olla tosi hyödyllinen keino jollekin, että se oikeasti näyttää ja muistuttaa sinua, että hei, nyt olet mennyt punaisella aika pitkään. Ja mikä itse ainakin huomaa, että asiantuntijatyössä on se haaste, että me voidaan olla tosi innostuneita ja nauttia siitä työstä, mutta se siltihän sen vie meiltä voimavaroja. Että vaikka sä oot kuinka niin kuin hyvällä fiiliksellä tekemässä, niin silti se syö sulta jotain. Että sä tarvitset sitä rauhoittumista ja palautumista, että kukaan ei pysty sitten tyhjällä tankilla vetämään, vaikka olisi kuinka innostavaa. Sehän on semmoinen mielenkiintoinen ilmiö ikään kuin onko se Dilbertin periaate siis tämmöinen, että ihminen aina ikään kuin menee sinne tasolle asti urallaan etenee, että se ei ole enää pätevä. Et ikään kuin tämä on siis tämmöinen vähän vitsiperiaate, mutta varmaan aika usein on niin, että ikään kuin ihminen se yleneminen ja uralla eteneminen tarkoittaa sitä, että sä saatat esimerkiksi jättää sen työtehtävän, joka on sun mukavuusalueella, josta sä oot tykännyt, ja sit sä meet johtamaan esimerkiksi. Ja tämähän on niin kuin mielenkiintoinen, että kaikkihan ei ole luotuja johtajaksi, ja jos se ikään kuin se eteneminen uralla tarkoittaa sitä, mä voin kertoa esimerkiksi toimittajillahan on hyvin tyypillisesti, että mähän teen ihan toimittajan töitä freelancerina, mutta että voidaan ajatella, että seuraava steppi olisi ruveta toimituspäälliköksi ja sitten siitä ikään kuin edetä. Ja se tarkoittaa sitä, että mä jättäisin sen mun rakkaan työni, eli sen varsinaisen toimittajan työn ja ikään kuin siirtyisin enemmän johtajahommiin. Ja monet tietenkin tekee sen valinnan, koska se on hyvin houkuttelevaa, että jos sulle tarjotaan, että ryhdytkö ylempään hommaan, niin se saattaa olla, että okei, että totta kai mun on pakko ehkä ottaa tämä vastaan. Ja miten sitten, jos käykin niin, että huomaa, että ei tämä ole mun homma? Onko Monikalla jotain ajatuksia tästä? No kyllä, esimerkiksi tuo johtaminen tuli heti kanssa mieleen se, että se ei ole tehtävinä kaikkein helpoin ja osa ehkä tunnistaakin, että he eivät hakeudu semmoisiin tehtäviin. No se iso ongelma on se, että osa hakeutuu, joten ei pitäisi ikinä hakeutua ja ne on ehkä vähän vääristä syistä. Mutta sanoisin, että pitää voida olla ok se, että toimit johtajana ja sitten
et toimi johtajana. Et se itse asiassa on hyödyllistä sen takia, että kun olet toiminut johtajana, niin toimit myös pikkasen eri tavalla. Ehkä näet sen. Ehkä parempana alaisena. Periaatteessa se voi sinun niin kutsuttuja alaistaitoja, en ehkä ottanut fani, mutta voi parantaa. Ja mun mielestä meidän tätä tämmöistä niin kuin joustavaa siirtymistä pitäisi pystyä tukemaan jotenkin. Ja johtajana toimiminen voi olla erittäin raskasta. Ja tästähän paljon puhutaan, johtajat on aika huonoja hakemaan, saamaan sitä apua. Yleensä ollaan tilanteessa, jossa käsitellään luottamuksellisia asioita. Me emme voi uskoutua juurikaan kenellekään, eli nämä on valtavan kuormittavia ja tilanteita pidemmän päälle. Niin ja sitten lopulta aika monesti työpaikoilla tuntuu ainakin siltä, että sä ikään kuin, jos sä etenet uralla, sä vähän niin kuin päädyt johtajaksi. Että sä et ole välttämättä kouluttautunut siihen. Se ei ole se, mitä sä oot alun perin ollut kiinnostunut tekemään, mutta sä ikään kuin päädyt siihen tehtävään. Kyllä. Tietenkin siinä voi kouluttautua sitten varmaankin. Terveydenhuolto on tästä ehkä hyvä esimerkki, että nykyään panostetaan aika paljon esimerkiksi hoitopuolella siihen, että ylihoitajat, osastohoitajat, heillä olisi jonkunnäköistä johtamiskoulutusta, koska yleensä juuri näin on tapahtunut. Ja tyypillisesti esimerkiksi lääkäreillä, ylilääkärit, he ovat niin kuin tavallaan ajautuneet siihen tehtävään, koska ehkä lääkäreillä voimakkaammin kuin mitä tuossa kuvasit toimittajilla on vielä se, että he haluavat tehdä sitä potilastyötä. Ja silloin se on aika iso valinta, koska periaatteessa aika usein joudut tekemään valinnan, että jatkatko asiantuntijana työssä, joka vaatii sinulta jatkuvaa päivittämistä. Jos siirryt esihenkilötehtäviin, johtamistehtäviin ja et pysty enää päivittämään sitä sun tietoutta, niin se on tietyn tyyppinen valinta. Mutta se on tietenkin vähän semmoinen houkutteleva ikään kuin, koska se osoittaa, että sä etenet uralla, että sitten ikään kuin tälleen kun jää toimittajaksi, vaikka rakastaa sitä työtään, niin sitten ei ole ikinä edennyt siinä urallaan. Että se on niin kuin, tietysti mielessä se ajattelu ehkä menee niin. Niin, ehkä se on se semmoinen tavoittelu, että ehkä me siitä pitäisi osittain päästä pois ja kyllä ajattelen, että kestäviä työurien kannalta on enemmän kuitenkin tärkeää, että me ollaan siinä sopivassa tehtävässä meidän työkyvyn, meidän niin kuin arvomaailman ja ehkä myös se sopivuuden suhteen, tämmöinen työn ja persoonan yhteensopimisen, että löytyy paljonkin teoreettisiakin näkökulmia, mitä voisi lähteä availemaan, mutta näin ei aina tapahdu, vaan kyllä me niin kuin asioita tulee tämmöisiä happensaa, tämmöisiä sattumia, jotka taas avaa mahdollisuuksia. Ne voi mennä hyvin, ne voi mennä huonosti, mutta meidän pitäisi pystyä myös poistumaan niistä tehtävistä, ilman että siitä tulee välttämättä mitään kauheita numeroa. Täällä on tullut tämmöinen kysymys, onko millään alalla työtyytyväisyys lisääntynyt? Tämä onkin mielenkiintoinen, en tiedä onko tutkimusta tästä aiheesta. Jaha, joo, no nyt tuli. Heti suoraan tuu mieleen. Varmaan näitä tällaisia vertailevia, niin kuin vaikka jos puhutaan niin kuin Suomen alueella, niin mutta en ole itse nyt kanssa katsonut, että... Meillähän on tosiaan tällainen tiedettä kaikille @you.fi sähköposti, jonne voi laittaa kysymyksiä, joihin ei löydy, koska kaikkia asioita ei ole tässä heti tutkittu tai ei heti välttämättä löydy vastausta. Sinne voi laittaa, niin me etsitään sitten vielä asiantuntijaa, joka voi vastata. Eli tämä kysymys voisi esimerkiksi olla semmoinen. Puhutaan tekoälystä. Sitä on nyt ollut paljon uutisia, että miten työpaikat häviää ja mitä käy. Suurin osa, jossain oli, että suurin osa työpaikoista häviää tulevaisuudessa. Miten te näette, että miten tämä tekoäly ja automaatio ja nämä muuttaa niin kuin työmarkkinoita? Onko teillä siitä ajatuksia? Onko Anulla? No mä ehkä korostaisin sitä, mitä tuossa jo puheenvuorossanikin vähän sanoin, että mun mielestä on tärkeää miettiä, että millaista työtä me halutaan automatisoitavan ja millaista työtä me halutaan ulkoistaa ehkä sinne tekoälylle, että ainakin populaarisessa keskustelussa on huomannut jo tämmöisiäkin huomioita ihmiset tekee, että minkä takia tekoäly tekee kaiken hauskan ja mä edelleen teen kotitöitä, tiskaan ja siivoan, mutta tekoäly luo tekstiä ja kuvia ja tekee kaikkea tällaista luovaa. Eli mun mielestä siinä on hyvä näkökulma erityisesti tietotyöntekijöiden työn tehostamisen ja tämmöisen miettimisessä, että mitä asioita oikeasti me halutaan antaa tekoälyn tehtäväksi ja mitä asioita me halutaan antaa sen ehkä automatisoivan tai tehostavan. Eli
tästä varmasti on tuloillaan tutkimusta ja se on vielä tämmöinen hyvin tutkimuksen alla oleva aihe, mutta uskon, että työ tulee muuttumaan, on muuttanut jo monessa mielessä tekoäly sitä, mutta että tietotyössä ja nämä generatiiviset teknologiat on vielä ehkä sillä lailla uusia, että lopulliset seuraukset siitä, että mitä se tekee tietotyölle, meidän osaamiselle, meidän työyhteisöjen dynamiikalle, niin ne on vielä ehkä nähtävissä. Mitäs, onko Marilla ajatuksia tästä tekoälyn roolista? Voiko se työhyvinvointia lisätä? No paljonkin on ajatuksia. Mä ajattelen, että niin kun mä aloitin tuolla intensiivistymisen niin kun käsitteen kuvauksella, niin se, että kyllähän me niin kun ajateltiin jo kauan sitten, että kun meillä on teknologia kehittyy ja meillä on niin kun informaatioteknologia ja muu tulee, että no sittenhän meillä on aikaa. Sittenhän meillä on aikaa vaikka mihin. No miten meille kävi? Meillä on enemmän kiire kuin koskaan. Et se on se niin kuin kauhukuva, mistä mä toivon, että me ei mennä siihen, että me jotenkin upotaan siihen samaan suohon, että me ajatellaan, että tämähän niin kuin tehostaa prosesseja ja se säästää meiltä aikaa ja me saadaan tekoäly suorittaa tiettyjä niin kuin monotonisia tai muuten niin tämähän on historiallisesti tavallaan hauska, kun ajateltiin joskus muinoin, kun ajateltiin, että ihmisen tämä ruoantuotanto tehostuu ja että kaikkien aika ei mene koko ajan siihen, että tehdään ruokaa, ettei tule nälänhätää, vaan että osa ihmistä voi tehdä jotain muuta, niin se ajatus varmaan oli, että okei, sitten jää enemmän vapaa-aikaa, mutta kuinka kävikään? Juuri näin, ja itse asiassa tuostakin on sellainen niin kuin ajatus, mitä mä myös toivon, että me voidaan puhua tällaisesta, että meillä on ollut niin kuin teollistuminen ja sitten meillä on ollut niin kuin tietotyön aikakausi, niin sitten se, että mihin me ollaan menossa, niin se, mitä mä niin kuin toivon psykologina esimerkiksi ja ihmisenä, että meillä olisikin tämmöinen inhimillisen vallankumouksen aikakausi. Toimiiko se niin? Olen skeptinen, mutta haluaisin uskoa siihen. Ja sitten se yksi ongelma tai riski, minkä mä näen näissä niin kuin generatiivisissa teknologioissa, on toki sitten just tämä, että miten paljon ne kapeuttaa sitä, minkä materiaalin varassa ne toimii. Eli se, että minkälaisia vastauksia me saadaan siltä pohjalta, että mitä kielimalleja siellä on käytössä. Että mitä se tekee vaikka vähemmistöille tai muille. Et se on niin kuin sellainen, mitä toivoisin, että siinä oltaisiin tosi tarkkana, että miten paljon lähdetään luottamaan siihen, että tiettyjä vastauksia haetaan tai tehtäviä annetaan vaan niin kuin tekoälyn vastuulle. No, voisiko tekoälystä tulla johtaja? Se olisikin kiva, saisi tekoälylle kaikki ikävät päätökset. Se voisi pitää ne YT-neuvottelut ja vastaavaa. No, varmaan ainakin apuna, mutta toki toivon, että se varsinainen päätöksenteko kuitenkin säilyy aina, että siellä säilyy se konteksti, se inhimillinen piirre, missä tässä on viitattu aikaisemminkin. Mutta muutoksia on paljon varmasti tulossa. Ja kun mietit sitä, että miten tämä generatiivinen tekoäly muuttaa työn tekemistä, niin työskentelen tällä hetkellä kollegan kanssa, joka on taloustieteen professori, ja kirjoitetaan yhdessä ja sukelsin vähän sinne alueelle, niin siellä on Harvardissa, muistelen, että se oli Harvardissa, jossa on tehty tutkimusta siitä, että miten oikeastaan, ensinnäkin totta kai aina tutkitaan sitä, että lisääntyykö tuottavuus. No siitä ollaan niin kuin vähän kahtaa mieltä, että mitään selkeää tuottavuuden lisäystä ei olla toistaiseksi pystytty havaitsemaan, mutta se mikä on havaittu on se, että työntekijät, jotka osaavat käyttää näitä generatiivista tekoälyä työssänsä, niin jotka ovat muutenkin taitavia, niin heistä tulee vielä tehokkaampia, vielä taitavampia. Eli kyllä tämä niin kuin tulee ehkä erottelemaan ensinnäkin sitä, että miten työtä tehdään, miten siinä suoriudutaan. Ja jotta osaat, ja tätä on tehnyt toisen kollegan kanssa ja on katsonut vierestä, että kyllä se on niin kuin nättiä, kun sä osaat tehdä sitä, mutta se vaatii semmoisia taitoja, mitä ei tavallisilla työntekijöillä ehkä lainkaan ole. No kävimme myös mielenkiintoisen keskustelun, että pitäisikö niitä olla, ja voi olla, että tämä on sitä tulevaa. Mutta tämä, että jos osaat käyttää niitä, olet tehokas. Ja sitten ehkä semmoinen, mistä puhuttiin, ja jos puhutaan pikkasen sitä työn sisällöstä, niin mehän havaitaan äkkiä, että ne työtehtävät, mihin me ollaan tultu, niin me ei itse asiassa tehdä niitä enää ollenkaan. Ja sitten voidaan kysyä, että onko meillä taitoa tehdä. Mehän joudutaan niin kuin arvioimaan tekoälyn esittämiä malleja ja tuloksia ja käskyttämään tekoälyä. Niin me ollaankin yhtäkkiä ihan erilaisissa töissä kuin mihin me ollaan tultu. Ja tähän sitten, jos yhtään laajennetaan tätä koulutustaustaa, että nythän useat työnantajat haluavat,
että työntekijät osaavat käyttää tekoälyä. Ja työntekijät eivät lähtökohtaisesti välttämättä osaa käyttää tekoälyä, ja sitten ihmetellään, että miten tämä niin kuin yhtälö pistää toimimaan. Ja miksei se tehostakaan meidän työtä. Ja sitten se ei tehosta. Täällä on tullut tämmöinen kysymys, mikä on ihan, mihin kaivataan näkemyksiä ja ihan oleellinen asia, eli että miten esimiehelle voi ottaa puheeksi työn kuormituksen? Miten siitä voisi puhua? Varmaan moni ei puhu. Olisiko Marilla tähän ajatuksia? Joo, totta kai niin kuin se ideaalitilanne on se, että se psykologinen turvallisuus on sillä tasolla, että sä koet, että sä uskallat ottaa kahden kesken sun lähiesihenkilön kanssa puheeksi sen tilanteen. Mutta sitten jos ei näin olekaan, niin mitä sitten voisi tehdä? Et ehkä sitä voisi niinku jotenkin ensin niinku vaikka miettiä, että no mitä mä niinku vaikka kerron mun läheiselle ihmiselle vaikka kotona, että miten mulla menee. Ja silloinhan se voi myös olla se, missä sä huomaat, että itse asiassa mä oonkin aika vaikka poikki. Että sä veät siellä töissä tietyllä työroolilla ja työminällä ja niinku et haluakaan näyttää, ja mikä on kauhean ymmärrettävää, mutta sitten just, että jos tulee sellainen olo, että okei, nyt niinku alkaa niinku olla huolestuttavaa se oma jaksaminen, että jos jonkun läheisen kanssa pääsisi ensin purkamaan sitä, tai hakeutuu vaikka työterveyteen, jolloin sitten taas työterveyden kautta päästäisiin kolmikantaneuvotteluun, sitten työnantaja tulisi siihen mukaan, jolloin sulla on siinä sitten yksi ihminen vähän niin kuin sun apuna tai puolesta puhumassa. Niin ja sitten mietin sitäkin, että miten tärkeää se on ikään kuin, että pystyisi analysoimaan sen oman työnsä sisällön. Että ikään kuin kävisi läpi, että mihin minulla työssä menee aika. Onko siinä sellaisia asioita, jotka tavallaan on vähän niin kuin turhia, esimerkiksi just tähän viestintään liittyen tai johonkin, jotka kuormittaa ikään kuin ihan turhaan. Vai mitä mieltä Anu? Ihan varmasti, ja ihan jos miettii näitä erilaisia digitaalisia ympäristöjä, missä me ollaan, niin voi olla toisille ehkä helpompaa ottaa asia puheeksi jossain niin kuin vähän etäisyyden päästä jonkun teknologian välityksellä, tai voi kysyä etukäteen esihenkilöltä, että onko hänellä aikaa keskustella ilman, että tarvitsee suoraan mennä kasvokkain asioista puhumaan. Eli kannattaa ehkä miettiä näitäkin mahdollisuuksia, mitä teknologia tuo, tai sitten niitä kohtaamisia, joita ehkä nyt etätyössä vähän harvemmin on sen esihenkilön kanssa, että saisiko sellaiseen kohtaamiseen sellaista rauhallista keskusteluhetkeä, jossa näistä voisi jutella. Täällä on tämmöinen kysymys tullut yleisöltä. Aiemmin mainittiin, että inhimillistä ja kestävää työuraa pitäisi kyetä rakentamaan rakenteellisilla muutoksilla, eikä se ole vain yksilön vastuulla. Miten yksittäinen työntekijä voisi motivoida ja perustella oman työpaikkansa johdolle näiden rakenteellisten muutosten miettimisen ja kehittämisen tarvetta? Kukas tähän kommentoisi? Eli miten, jos on tarve tehdä tämmöisiä rakenteellisia muutoksia, niin miten sitä voisi motivoida työnantajalle? Joo. Voi olla vaikea. Tähän nyt on hirvittävän tilannekohtaista ja tuossa toit esille sen psykologisen turvallisuuden, että minkälaista asioista me voidaan keskustella. Et pelkään pahoin, että yleensä työnantajat pysähtyy siinä vaiheessa, kun havaitaan, että meillä ei ole työhakijoita, meillä ei ole työntekijöitä, me ei ehkä olla enää niin kiinnostava työpaikka, menee naapuriin, jossa on ehkä paremmin asiat hoidettu, että valitettavan usein vasta silloin pysähdytään miettimään sitä, että hei, ehkä meidän pitäisi tehdä jotakin, jotta meillä pystytään rakentamaan niitä työuria. Ja ehkä silloin, kun on kyse toimialoista, joissa on pulaa työntekijöistä, niin silloinhan se on niin kuin luontevampaa. Että kyllä yleensä tietyllä tavalla ne markkinavoimat ohjaavat valitettavasti. Ja katsotaan aika harvoin riittävästi eteenpäin. Terveydenhuolto on yksi tämmöinen ala, jossa väittäisin, että suhteellisen lyhytnäköisesti tehdään, että ensin on pulaa, nyt on YT, ja sitten huomenna ei kukaan tiedä enää, kuka ketäkin hoitaa ja missä hoidetaan ketäkin. Että kyllähän nämä vaatisi pidempi jänteistä eteenpäin katsomista. Mutta meillä on maailmantalouden tilanne tämä, mikä on aika paljon epävarmuutta. Nämä globaalit tapahtumat heijastuvat meihin erittäin voimakkaasti. Eli me eletään nyt ihan kuitenkin erilaisessa toimintaympäristössä. Niin varmaan näette, että jos työntekijänä huomaa ikään kuin epäkohdan, että nyt tässä työyhteisössä joku ei toimi, niin sehän olisi hirveän arvokasta, että se tuotaisiin esiin. Että jotenkin ehkä semmoisia nimettömiä kanavia,
just näitä viestintäkanaviakin. Joissainhan onkin, että sit voi antaa nimettömänä vihjeen tai vaikkapa parannusehdotuksen, että jos semmoinen on, niin sehän on hirveän arvokasta ikään kuin tietoa sitten, jos työnantaja sen ottaa vakavasti. Ja varmaan sikäli kannattaa ottaa vakavasti, että ihmisethän sitten helposti äänestää jaloillaan, että jos ei niin kuin asioihin puututa. Miten? Ja itse asiassa meidän tutkimuksessa selvisi aika kiinnostavastikin, että tällaiset esimerkiksi sosiaalisen median alustat, mitä työpaikoillakin nyt on käytössä, jossa kuka tahansa pääsee lukemaan kenen tahansa postauksia tai tykkäämään tai kommentoimaan niitä, niin ihan omalla nimelläänkin ihmiset on aika valmiitakin keskustelemaan hyvinkin niin kuin tunteellisistakin asioista tai herättämään keskustelua, koska siellä on kuitenkin se semmoinen yhteisön tuki mahdollista saada laajemmin ja pystytään niin kuin merkitsemään ihmisiä, jotka voisi ehkä osallistua tai tukea tässä keskustelussa, tägäämään heitä siihen keskusteluun mukaan. Mutta toki se vaatii sitä semmoista psykologista turvallisuutta siellä yhteisössä ja ehkä kertoo organisaatiokulttuurissa, että tällainen avoin keskustelu on mahdollista. Mutta että mä jotenkin olisin optimistinen, että ehkä tämä internetin keskustelukulttuuri ja muu niin on saattanut, vaikka siinä paljon negatiivistakin on, niin saattanut ihmiset ehkä kuitenkin myös rohkaistumaan siihen, että voi esittää mielipiteitä ja jättää ikään kuin jäljen itsestään jonnekin pysyvästikin keskustelun avaukseksi, että ehkä me ollaan vähän matalammalla kynnyksellä, nostetaan asioita esiin ihan omallakin nimellä nykyisin. Se on tietenkin sitten tuntuu, että just tämä netin keskustelu menee helposti semmoiseksi yleiseksi valittamiseksi, että tavallaan ne rakentavat kehitysehdotukset ehkä sieltä puuttuu, mutta että tietenkin jos niitä saisi vielä kehiin, niin se olisi varmaan aina parempi. Oliko Marilla kommentit? Mietin vain just siitä näkökulmasta, että tavallaan jos mä olisin tämän kysyjän asemassa, että miten mä lähtisin sitä niin kuin ratkaisemaan tätä haastetta, niin just tämä, että varmaan niin kuin etsisi niitä kollegoita tai muita, että mä en ole yksin tämän asian kanssa, että jos mun pitää vakuuttaa nyt vaikka joku yksittäinen esihenkilö tai joku johtoryhmä tai mikä ikinä, että miten me saadaan niin kuin tämä asia jotenkin, että se ei ole vaan nyt mun tällainen idea, vaan että meillä on, tai vaikka valituskaan, että jotenkin se ryhmän tuki. Sitten musta oli myös hyvä ajatus se, että nimenomaan, että miten me voitaisiin niin kuin rakentavasti lähteä, että hei, että me ollaan huomattu, että tämmöinen ongelma on, ja tähän suuntaan pitäisi mennä ja sitten jotenkin lähteä sitä ongelmanratkaisukeskeisesti, eikä niin vaan, että kerrotaan vaan mikä on pielessä. Ja vaikka sekin on tärkeä tieto, koska niin kuin sanoin just, että me voi jäädä monesti, että niitä ei tiedosteta ennen kuin joku uskaltaa nostaa sen niin kuin esille. Ja tässä tuli itse asiassa, käytit noita sanoja, niin tuli toi työhyvinvointikysely mieleen, joka on aika useassa työpaikassa semmoinen, jota seurataan niin kuin johdon tasolta aika herkälläkin korvalla, ja se on toki panostus, kun semmoinen tehdään, ja sanoisin, että kyllä siellä varmaan se on ehkä se helpoin kanava saada, että jos sieltä rupeaa kovasti tulemaan samoista elementeistä kommentteja, oli ne sitten hyviä tai huonoja, niin kyllä sen pitäisi toimia silloin indikaatioina, ja silloin pitäisi pystyä miettimään rakentavasti, että onko se semmoinen asia, jolle me voidaan jotain, ja priorisoida, ihan lähteä tekemään konkreetteja toimia. Niinhän työhyvinvointikyselyiden pohjalta pitäisi voida tehdä. Ainahan kaikki ei aina sitten tuu niissä läpi, että nyt on taas kyse siitä vähän, että minkä tyyppinen tilanne on. Niin, ja sitten sitäkin mä mietin, että miten paljon lopulta työpaikoilla on ikään kuin sisäisiä, jos ajatellaan vähänkin isompaa työpaikkaa, että on sisäisiä kulttuureita, että oma tuntemukseni on toimituksista, että eri toimituksia saman talon sisällä, ikään kuin eri ryhmiä, ja sitten on ikään kuin näitä lähiesimiehiä erilaisia, että voiko olla niin, että loppujen lopuksi työpaikalla onkin, joillain on tosi hyvä fiilis ja joillain on tosi huono fiilis, että onko se mahdollista, että siellä on ikään kuin niin erilaiset ne kulttuurit? Kyllä varmasti, ja nämä saattaa vähän niin kuin tavallaan kumota toisensa, jos katsotaan ihan tämmöisiä jakaumia ja keskihajontoja, että silloin ehkä pitäisi pystyä pureutumaan jotenkin semmoiseen avotyyppiseen vastaukseen, ja siinä tullaan ehkä herkästi siihen, että uskalletaanko me semmoista palautetta antaa, koska se voi asettaa sinut aika vaikeaseen asemaan, ja aika usein koetaan, että tämä on niin kuin liian vaarallista mennä sanomaan jotain, ollaan vaan hiljaa, ja sitten tilanne eskaloituu, ja sitten siitä tulee yleensä muita ongelmia. Täällä on myös jatkokysymys, eli
Täällä on jatkuvat kokoukset, keskeytykset työpäivän aikana, mikromanagerointi. Miten työyhteisössä voi ottaa puheeksi epäkohdat ilman, että leimaantuu hankalaksi työkaveriksi? Ajattelen, että ihan tämmöinen käytännön tason asia on kyllä esimerkiksi kokousten aikatauluttaminen ja just, että mitä viestintävälineitä vaikka käytetään päivän aikana, koska ne on tunnetusti kuormittavia. Puhutaan ihan tämmöisestä Zoom- tai Teams-uupumuksesta, koska hypitään kokouksesta toiseen aika nopeastikin. Ajattelisin, että ihan tässäkin semmoinen yhteinen keskustelu ja sen nostaminen, että kuinka paljon vaikka keskeytyksiä päivän aikana tulee, koska käytetään erilaisia viestintävälineitä tai koska näitä kokouksia on vaikka näin paljon, että kuinka vähän käytännössä jää aikaa esimerkiksi toteuttaa jotain, suorittaa jotain omaa rauhaa, keskittymistä vaativaa työtä. Niin ja nythän oli juttua siitä, että kuinka kalliita nämä lopulta on nämä kokoukset, kun sinne asiantuntijat kokoontuu 10 asiantuntijaa ja sitten jos se kokous on vähänkin, että se ei ikään kuin kosketa edes kaikkia, niin se on tosi kallista aikaa, vaikka sitä ajatellaan, että no niin, pidetään kokous ja pidetään vähän useampia ja sitten niitä kokouksia kertyy ihan valtava määrä. Kyllä siis, että ajattelisin, että työnantaja ja esihenkilö, kyllä hyvä esihenkilö tämän tunnistaa, jos tällaisen puheeksi ottaa ja että pitäisi yhdessä niin kuin ruveta miettimään, että mitä asialle voisi tehdä. Eli varmasti kyse on useamminkin enemmän semmoisesta tiedostamisesta ja pysähtymisestä ja työpäivän suunnittelusta, että mihin aika oikein menee ja onko tämä järkevää toimintaa ja voisiko tälle sen takia tehdä jotain. Niin ajattelen, että kannattaa vaan rohkeasti ottaa esiin ja laittaa vaikka ylös, kuinka paljon kokouksia tai keskeytyksiä päivän aikana tulee ja sitten keskustella sitä yhdessä. Onko täällä yleisöllä paikan päällä jollakulla kysymystä? Jos ei ole, niin puhutaan sitten semmoisesta asiasta, että kun etätyöstä on nyt kokemuksia ja nyt osa on jäänytkin aika vahvasti etätyöhön, edelleen osassa työpaikoista ollaan melkein suurin osa ajasta etätyössä, niin miten te arvelette, että nähdäänkö me joku comeback ikään kuin, että sitten työnantajat esimerkiksi huomaa, että nyt että se on tärkeää olla siellä paikan päällä sen työyhteisön kannalta ja muuten, että tuleeko etätyö vähenemään tästä kuitenkin edelleen? No me ollaan ehkä Suomessa vähän erilaisessa asemassa siinä mielessä, että tosiaan jo ennen koronaa täällä tehtiin Euroopan mittakaavassa aika paljon etätyötä ja se on ollut jotenkin meidän kulttuuriin ehkä niin kuin kuuluva asia, että meillä luotetaan työntekijöihin ja meillä arvostetaan myös vapaa-aikaa ja semmoista niin kuin omaa aikaa ja sen työajan joustavaa jaksottamista. Mutta kyllä esimerkiksi kollegat Yhdysvalloissa kertoo, että isosti ovat tulossa nämä määräykset toimistolle paluusta erinäisistä syistä johtuen, poliittisista tai taloudellisista syistä johtuen. Siellä myös pohditaan, että mitä tämä tekee, tämä etätyö nyt niin kuin kaupungeille ja ravintolapalveluille ja liiketiloille, jotka ovat tyhjillään. Eli siellä on ehkä vähän tällaisia erilaisiakin vaikutteita taustalla, mutta että Suomessa ajattelisin, että meillä on vielä aika hyvin asiat. En ole nähnyt ihan vastaavaa tämmöistä pakotetta toimistolle, mitä ehkä kansainvälisesti on ollut jo pidempäänkin, jo ennen pandemiaakin. Välillä aina isot IT-yritykset ovat nostaneet agendalle, että me haluamme, että meidän työntekijät innovoivat yhdessä ja tulevat tapaamaan toisiaan kasvokkain. Niin suomalaisille se ehkä Suomessa ymmärretään. Suomalaiset on sen verran ikään kuin introvertti kansa, että varmaan ymmärretään se, että voidaan tehdä yksin töitä ja sitten välillä vaan kokoonnutaan yhteen. En tiedä, ehkä tämä on vähän liian ylipsykologisointia, mutta mitäs mieltä oot Mari tästä etätyöstä? Tuleeko joku vastaisku tai vastaliike? No, mä toivoisin, että osana tätä niin toivomaan inhimillistä vallankumousta se voisi nimenomaan, että nähtäisiin, että täytyyhän sillä olla joku lisäarvo. Miksi mä tulisin työpaikalle, jos mun on kaikin puolin helpompi, mulla on vähemmän keskeytyksiä, jos mulla on siis kotona hyvät työtilat. Tähän voi olla myös tosi eriarvoistava tilanne eri työntekijöille, että kaikilla ei ole samanlaisia etätyömahdollisuuksia. Mutta jos olisi näin, että on tosi optimaalista olla siellä etätöissä, niin jos ei se ole pakon kautta, niin mikä on tavallaan se lisäarvo, että mitä mä saan, että mä tuun. Että onko se jotenkin jälleen rakennettu yhteisöllisyys, käydään taas siellä kahvitauolla ja jotenkin puhutaan muustakin kuin työstä ja tutustutaan vaikka niihin uusiin työntekijöihin muutenkin kuin ruudun välityksellä. Mutta yksi sitten sellainen niin kuin
haaste, minkä mä näen tässä ja minkä ihan henkilökohtaisesti koen esimerkiksi arkityössä on se, että kun meillä on tehostamisvaatimuksia ja tilat on kalliita, me vähennetään tiloja ja sitten kun meillä on työnkuvat muuttunut tietotyössä, asiantuntijatyössä, meillä on päivän aikana monen tyyppistä. Meidän tulee olla kasvokkain ryhmässä, kahden kesken luottamuksellisesti, etänä ja sitten meiltä supistetaan tiloja. Niin miten sä voit mennä työpaikalle, kun sä et voi tehdä sun töitä? Jos ei sulla ole siellä niin kuin mahdollisuuksia siihen, että jokainen sitten vaikka, jos me halutaan, että kaikki tulee samaan aikaan paikalle, niin missä he tekevät nämä erilaiset työtehtävät? Että sekin on vähän tämmöinen munakana-ongelma, että me todetaan, että ihmiset ei halua tulla töihin, mutta jos ei siellä ole mahdollista tehdä niitä erityyppisiä työtehtäviä, niin se on kauhean ymmärrettävää mun mielestä, että sitten jääkin kotiin. Voisi ajatella, että johtamisen kannalta se olisi helpompi, kun ihmiset olisi paikan päällä, että se etätyön johtaminen on tavallaan haastavampaa. Vai miten näet, Monika? No kyllä ja ei, että tuossa kun Mari toit esille ne tilat, niin Yhdysvalloissahan tosiaan tätä käytettiin osittain, ja tämä on nyt vaan mun mielipide, ehkä vähän rankaisukeinona sitten, että julkisen sektorin työntekijäthän käytännössä käskettiin päivässä paikalle, ja siellä on tehty totta kai paljon muitakin aika radikaaleja asioita, ja tämä ei nyt ole noussut niin sillä lailla, mutta näinhän niin oikeasti kävi, että heidät käskettiin paikalle, ja tajuttiin, että eihän nämä niin ihmiset mahdu tänne ollenkaan työpaikalle, että kyllä juuri tämmöisiä tilanteita tulee, ja onneksi ehkä meillä Suomessa ei olla ihan tämän tyyppisessä tilanteessa. Rankasunahan tätä ei voi koskaan käyttää, että silloin ollaan aika kaukana semmoisesta hyvästä johtamistavasta. Toki ymmärrän sen, että on inhimillistä myös haluta nähdä ihmisiä, sun työntekijöitä, ja että sulle tulee se ymmärrys ja tavallaan rakennetaan myös sitä luottamusta. Mari hyvin sanoi tuossa, mehän olemme luottamusyhteiskunta, mitä monet sanoo ulkomailla, että se on aiheuttanut meille myös paljon ongelmia. Mehän luotetaan aika paljon ihmisiä. Toki aina niin ja sen takia me ollaan se onnellisin kansakin, luotetaan. No ehkä se joo, mutta että kyllä mä näkisin sen, että kyllä meillä täytyy sen pitää olla sopivaa jotenkin ja se taito löytää, se tasapainon löytäminen siinä tilanteessa. Niin kuin Mari sanoi, meillä on valtava paine vähentää, ei yliopisto ole ainoa, kuka vähentää työtiloja, että kyllä nämä on ihan inhimillisiä asioita. Ymmärrän toki senkin, että meillä on 100 hengen kalliit työntilat Helsingin keskustassa ja siellä käy 3 ihmistä viikon aikana pyörähtämässä, niin kyllä ne nopeasti silloin, että me ei niistä seinistä makseta, mutta miten me löydetään se niin kuin tämmöinen tasapaino. Mua haasteltiin toiseen tutkimukseen tai toiseen itse asiassa paikallislehteen ja siellä oli tämmöisiä toimistomummoja, joita oli tuotu paikalle, koska haluttiin, että toimistomummot sitten tekevät tämmöisen viihtyisän työolon. Ja mun mielestä oli jotenkin aika kiehtovakin ajatus, että ei varmaan ainutkertainen, mutta että ehkä niitä inhimillisempiä ja pehmeämpiäkin keinoja on löydettävissä kuin mitä tuolla Yhdysvalloissa tehdään. Miten paljon muuten näkyykö tutkimuksissa eroa, kun paljon puhutaan, että nuorilla on ihan erilainen asenne ja ikään kuin pitääkö nuoria johtaa eri lailla ja pitääkö ikään kuin ne on enemmän diginatiiveja, onko ne enemmän sitten viestintäkanavat pitää olla erilaisia. Ikään kuin pitääkö johtajana miettiä myös sitä, että on eri työntekijöille, eri sukupolville vähän erilaisia keinoja johtamisessa. No joo, ja tuolta meidän EMPA-koulutuksesta kuuluu vähän semmoisia viestejä, että on niin kuin koetaan vaikeana, että miten ihmisiä pitäisi tämän tyyppisissä tilanteissa johtaa. Ja täysin ymmärrän sen, että kyllähän meillä on aika isoja eroja sen suhteen, että miten meillä esimerkiksi, mitkä odotukset, mitä työn merkitystä meidän nuoret haluavat, miten pystyt johtajana sitä semmoista työn merkitystä luomaan. Sitten meillä on taas ikääntyneet työntekijät, jotka ehkä kamppailee näiden eri muutosten kanssa, miten pystyt varmistamaan, että heitä tuetaan, he saavat sitä koulutusta oikealla tavalla oikeassa paikassa niin, että he pärjäävät. Nämä nyt on vähän tämmöisiä aika karrikoituja. Nythän meillä on aika isoja yksilöllisiä eroja ja nämä erot kasvaa, kun me ikäännytään, mutta kyllä mitään semmoista yksittäistä reseptiä ei ole, että ehkä siinä mielessä myös sanoisin sitä, että niiden ihmisten kohtaaminen, ne ihmissuhdetaidot, ne pehmeämmän puolen taidot, että varmasti se ei ole algoritmi, joka katsoo, että onko se 1 vai 0 ja sen pohjalta tekee ratkaisut. Että kyllä siihen sitä inhimillistä osaamista johtajanakin vaaditaan aika paljon.
Ja sitten toisaalta ajattelisin, että johtamisen ja niin kuin tämmöisen työnantajamielikuvankin näkökulmasta, niin nämä etätyömahdollisuudet on kyllä sellaisilla aloilla etenkin, jossa vielä työntekijöistä kilpaillaan ja on pulaa, niin ne on isossa roolissa. Eli itsekin tiedän organisaatioita, jotka sanovat, että ei meillä voisi olla mitään toimistolle tulla pakkoa, koska kilpailijat saavat työskentellä, niin kuin työntekijät saavat siellä työskennellä, missä haluavat, ja se olisi aivan niin kuin tämmöinen tuhoon tuomittu ajatus, että vaadittaisiin työntekijöitä tulemaan tietty määrä viikosta paikalle. Eli ehkä tässäkin voi olla jotain sukupuolia tai yksilöllisiä eroja siinä, että minkä tyyppisillä aloilla tämmöistä arvostetaan esimerkiksi enemmän, ja se ehkä kannattaa ainakin siinä johtamisessa ja työnantaja mielikuvassa ottaa huomioon. Niin, ja tietenkin nyt me puhutaan paljon tietotyöstä, että sitten taas on aloja, jossa sä oot vaan siellä paikan päällä, että sun työ on olla siellä opettajana tai lääkärinä tai mitä tahansa muuta. Ehdottomasti. Ja mä vielä tähän lisäisin, että just niin kuin vähän Monika sanoit, että sen sijaan, että me jotenkin niin kuin mennään jotenkin oletusten ja mielikuvien ja ehkä stereotypioiden varassa, että nuori on aina diginatiivi, iäkkäämpi työntekijä vaatii tukea, mutta se, että meillä voi olla esimerkiksi nuori ihminen, joka ei osaa käyttää kalenteria. Ja sitten pitäisi tehdä niin kuin suunnitella oman työn aikatauluttamista ja muiden kanssa toimimista. Eli se, että jos me oletetaan vaan, että tietyn ikäpolven ihminen osaa tiettyjä asioita, niin se voi mennä aika vikaan. Tai että vanhemmalla työntekijällä voi olla todella niin kuin kiteytynyttä, todella arvokasta sen työn substanssin osaamista. Ja sitten hän tarvitsisi vaan vähän niin kuin jotakin apua ja tukea siihen, että hei, miten mä saan vaikka nämä erilaiset viestintäkanavat tehokkaampaan käyttöön. Niin se voi olla itse asiassa asettaa vain paineitakin nuorille, että ajatellaan, että kaikki on diginatiiveja ja kaikkihan osaa käyttää somea ja kaikki on asiantuntijoita näissä, vaikka se ei välttämättä näin ole. Ja sitten toisaalta se on ehkä sitten vanhemmalle työntekijälle vähän loukkaavaakin, että sitten ajatellaan, että sä et nyt ehkä hallitse näitä, että kun sä oot vanhempi. Täällä on tullut tämmöinen kysymys, että onko maailmalla keksitty aivan uudenlaisia työtila- ja työympäristöratkaisuja, että kaikki mahtuvat kun tarvitsee mahtua, mutta että ei ole joutotilaa? Onko näin työtiloihin jotain hyviä ratkaisumalleja? No, itse tiedän ainakin yhden suomalaisen organisaation, jossa on kehitetty tällaista niin kuin sovellusta, jolla sä pystyt ikään kuin seuraamaan haluamiesi työntekijöitä ja missä he milloinkin ovat. Eli voit sieltä katsoa päivän tai viikon tarkkuudella, että missä ihmiset, joiden kanssa haluat tehdä yhteistyötä ja tavata päivän aikana, niin ovatko he tänään toimistossa vai eivät. Eli pyritään sillä lailla niin kuin kannustamaan työntekijöitä tekemään sellaista tilallista suunnittelua siitä, että missä se työpäivä ja työviikko kulloinkin tapahtuu. Toki tämä aiheuttaa ehkä taas tällaisia negatiiviselta näkökulmalta tämmöistä, niin kuin, sitä voidaan ajatella tämmöisenä valvonnan keinona, eli että seurataan jo liikkeitäkin, missä työntekijä menee, mutta jos sitä ajattelee niin kuin yhteisöllisyyden tai yhteistyön näkökulmasta, niin sehän olisi se, mikä meiltä tässä nykyetätyössä usein puuttuu, että ei tiedetä, onko työkaverit siellä toimistolla ennen kuin sinne menee ja toteaa, että ei tällä ketään paikalla ollut. Niin ajattelisit, että siihen nyt voisi keksiä ihan helpostikin ratkaisu, että varaisi jonkun työtila, että voisi vaan varata jonkun pisteen sieltä työpisteen ja sitten näkisi, että onko kuinka täyttä ja ketä siellä on. Kyllä, ja muitakin tällaisia itse asiassa organisaatioita on, jossa on tällaisia niin kuin virtuaalitiloja, että pystyt katsomaan netistä sitä niin kuin virtuaalitoimistoa ja näkemään, että mitkä työpisteet on varattu ja paljonko on tilaa tänään. Oliko tähän vielä kommentteja jollain? Joo, musta tuntuu, että yrittäjillä on tämmöistä organisoitumista, että on tämmöisiä työtiloja, joita voit varata, jotka on niin kuin yhteiskäytössä, jotka mahdollistaa, että välillä voit varata itsellesi isonkin tilaan, tulee joku iso hieno asiakastapahtuma, ja sitten taas ei olla, että tämän tyyppisten tämmöisen jaettujen tilojen käyttö voi olla ihan järkevääkin totta kai, ja käsittääkseni tämmöistä liiketoimintaa on, ja näitä niin kuin rakennetaan koko ajan lisää. Täällä on tullut tämmöinen kysymys, että onko hyviä esimerkkejä siitä, missä hybridityötä osataan hyvin johtaa? Tuleeko mieleen jotakin? Me ollaan kauhean negatiivisia, kun me ei oikein, meillä ehkä niin kuin tutkimuksellisesti vähän enemmän kriittistä johtamista, niin yleensä niin kuin tavallaan tutkijathan tarttuvat yleensä näihin epäkohtiin. Että Niin te olette kiinnostunut ikään kuin niin. parannuskohteista tietyssä mielessä.
Mutta kyllä uskoisin, että useat tieto niin kuin alan organisaatiot, jotka niin kuin tuossa Anu viittasit, kamppailevat sitä työvoimasta, niin heillä se on niin kuin tavallaan vähän pakkokin osata sitten sitä tehdä. Niin, jossain IT-alallahan on jossain vaiheessa, nythän se pula on ilmeisesti kääntynyt vähän, mutta oli jossain vaiheessa kai semmoinen tilanne, että työntekijöitä ikään kuin houkuteltiin työpaikalle aika moisin keinoin, että siellä oli kaikkia tarjoiluja ja kaiken maailman huvia ja kaikkea, että saatiin ihmiset työpaikoille. Mutta ehkä sellaista ei sitten ehkä niin, että sekin varmaan liittyy osittain sukupolviajatukseen, että on nämä nuoret, jotka sitten haluaa sosiaalista, siellä on kaikenlaista sosiaalista tapahtumaa ja kaikkea tämmöistä. Että se ei välttämättä sitten ihan kaikin ikäisille työntekijöille ole se halu tai semmoinen. Niin, kyllä mä oon kuullut esimerkkejä organisaatioista, joissa on esimerkiksi pandemian jälkeen otettu käyttöön tämmöisiä niin kuin virtuaalikahvitunteja, jotka edelleen toimii ihan hyvin. Eli jotenkin pyritään sitä yhteisöllisyyttä rakentamaan sekä niille, jotka ei sinä päivänä ole paikalla, että niille, jotka on paikalla. Että kaikki menee vaikka kello 1 iltapäivällä vartiksi Teamsiin ja pitää sen kahvitunnin sitten niin, että ne etänä olevatkin ihmiset voi siihen osallistua. Tai jotain tämmöisiä muita vastaavia etuisuuksia tai huomioimista siihen liittyen, että kuka on paikalla, miksi kannattaa tulla paikalle. Eli näähän on nämä IT-yritysten perinteiset houkuttelukeinot, vaikka bussikuljetukset, ilmaiset bussikuljetukset kauempaa sinne pääkonttorille ja biljardipöydät ja lentopallokentät siellä takapihalla, niin ne oli ehkä niitä aikaisempia houkuttelukeinoja, mutta että ihan semmoiset niin kuin yhteiset aamukahvit, silloin tällöin tämmöinen epävirallinen kokoontuminen, jotta nähdään syy tulla sinne paikan päälle, niin näkisin, että ihan tällaisetkin pienenmuotoisemmatkin keinot voi olla semmoisia hyviä hybridityön yhteisöllisyyttä lisääviä tekijöitä. Ja mä itse asiassa mietin just tuohon, että jotenkin ajattelen taas niin kuin psykologina ja vaikka niiden inhimillisten perustarpeiden näkökulmasta, että eiköhän tässä ole just tämä, että mitä annoit näitä esimerkkejä, että se, että me halutaan kokea yhteisöllisyyttä, yhteenkuuluvuutta muiden kanssa. Me halutaan myös autonomiaa, mahdollisuutta vaikuttaa meidän työhön ja mahdollisuutta osoittaa, että mitä me kyetään ja mihin me pystytään, mitä me osataan. Ja silloin, että oli se sitten etä-, lähi- tai hybridi, niin jos tämä niin mahdollistetaan ihmiselle, niin silloinhan se on hyvin johdettu. No voisi tähän loppuun vielä semmoinen kysymys, että jos ajatellaan nyt sitä tulevaisuuden työtä ja nykyisin mihin suuntaan työ muuttuu ja minkälainen murros on menossa, niin minkälaisia taitoja työntekijältä ikään kuin, mitkä on semmoisia hyviä taitoja, mitä pitäisi olla tai mitä kannattaisi kehittää työntekijänä? No viestinnän näkökulmasta haluaisin ehkä vielä nostaa tämmöisen tähän generatiivisiin teknologioihin liittyvän ajatuksen siitä, että ehkä tulevaisuudessa ja jo nyt on entistä tärkeämpää jotenkin se, että kuinka autenttisia ja kuinka niin kuin läsnä me olemme toisille näissä eri vuorovaikutustilanteissa. Eli ehkä kaikilla on kokemusta tässä, että jo monilla alustoilla tekoäly tarjoaa meille valmiita vastauksia. Eli se meidän vuorovaikutus toisen ihmisen kanssa onkin tekoälyvälitteistä, jos me valitaan sieltä valmis onnittelu tai muut. Oho, täältä valot hävisi. Mutta, joo. Muu valmis tekoälyn luoma vastaus. Eli mä ehkä korostaisin jotenkin semmoista autenttista vuorovaikutusta ja sellaisen vuorovaikutustaitojen merkitystä, että uskoisin, että se tässä generatiivisen teknologioiden muovaavassa viestintäympäristössä niin korostuu, että ollaan aitoja itseämme ja pystytään olemaan vuorovaikutuksessa toisten kanssa. Onko vielä joku lyhyt kommentti, jos on jommalla kummalla? Niin. Tuo oli valomerkki äsken. Joo, sehän se olikin. No mä jotenkin siihen, mitä lähdin siitä muistilistasta, että mitä voi tehdä itse tai työyhteisönä, niin jotenkin tämä inhimillisyys, armollisuus, asioiden karsiminen, että kaikki mikä niin kuin toimii vastavoimana sitä kiihtymistä ja kilpajuoksua vastaan. Kiitos. Tähän on hyvä lopettaa. Sen verran vielä
sanon, että kiitoksia yleisölle siellä striimin päässä ja paikan päällä. Kiitos kysymyksistä. Kiitos erinomaisille asiantuntijoille. Oli tosi mielenkiintoista keskustelua jälleen. Ja sen verran mainostan, että ensi viikon tiistaina 8.4. on asiaa muuttolinnuista ja lintujen kevät 2025 tapahtuma. Ja siellä alkaa jo päivällä ohjelma, eli kello 12 alkaa jo lasten tämmöinen kyselytunti. He saa kysyä luontoasiantuntijoilta ja se tulee striiminä, eli voi seurata myös verkon kautta. Ja sen jälkeen kello 15 on seminaari täällä Lähteessä, eli täällä samassa paikassa, ja sitäkin voi seurata verkon kautta. Ja sitten illan huipentaa vielä kello 18. Luontotoimittaja Mikko Peltsi-Peltola tulee tänne paikan päälle kello 18, ja sitä ei ole nähtävissä verkossa, eli kannattaa tulla tänne ihan paikan päälle. Ja lisätietoja näistä tapahtumista ja kaikista tulevista tapahtumista on siellä Tiedettä kaikille Jyväskylän yliopiston sivulla. Kiitos kaikille. Hyvää iltaa.